Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Original Cast jakson numero taitaa olla 39 tällä hetkellä jopa. Tänään rakkaat katselijat, kuuntelijat, teidän hostinne Timppa on lievästi väsynyt kisadietin takia, jonka takia, älkää ihmetelkö, jos mulla on naama hieman strutsin vitulla, mulla ei ole hiilareita koneessa ollenkaan, niin tää on vain tämmöstä. Joten Tuomo höpöttää teille tänään enemmän. Ja tänään me käydään läpi katsojakysymyksiä. Te olette esittäneet mulle kysymyksiä Snapchatin puolella. Me vastataan tänään niihin. Ja me tehdään Tuomon kanssa aina aika ajoin tällaisia Q&A-podcasteja, missä vastataan teidän kysymyksiin. Eli jos haluat esittää meille kysymyksen, johon me vastataan sitten ytimekkäästi podcastissa, laita tähän YouTube-jaksoon kommenttikenttään kysymys seuraavaan podcastin tuplapiste ja sitten esitä kysymyksesi, niin me käydään niitä läpi sitten seuraavassa Q&A-podcastissa. Pidemmittä puhetta, mitä Tuomolle kuuluu? Tässä on tämä, mä en malttanut, mitenköhän mä oon ollut täällä Carnivorella nyt? Milloin mä aloin höpöttää sitä? Mä varmaan ollut joku... 2-3 viikkoa. Kuukausi. En mä tiedä, kun mä en muista milloin me höpötettiin tästä. Mulla on muistikuva, että mä en ole hirveän kauan ollut, mutta siis mä pidin nytte, niin mä oikeasti tankkasin. Ja se, mä luulin, että se tekee oikeasti hallaa keholle. Mutta mä olin silleen tänä aamuna, mä katsoin sitä, että vittu, ihan järkyttävät paineet ja ihan törkeästi kiristynyt. Ja sitten sen jälkeen mä päätin myös, että niin kuin tänään mä jatkan taas karnivorella, koska mä huomasin, että kun mulla alkoi kun mä vedin maissimuroi sun muita ja sitten mä kokeilin, se oli pitkästä aikaa, mä söin vähän leipää ja tälleen, niin vittu alkoi niin hirveet niin kuin siitä viljasta, ne ihan sellaiset hirveet ihon kutinat. Niin kuin. Aha. Tuntui ihan kuin olisi satana kissan karvoja tai jotain ollut naamassa, niin tuntui sellaiset tosi inhottavalta. Mä luulen, että sä et voi tankkaa tuommoisen ruoan. Mä luulen, että sä yrit oikeasti vetää niin kuin jollain riisihiutelilla, kriisillä ja mä vedin riisiäkin, ja tiedätkö, jotain tällaista. Varmaan. Ja sit kato, mulla, mä huomasin nyt, niin kun, mä olisin, että en mä pysty. Saman tien, silloin kun mä siirryin karnivorelle, mun loppui kaikki hermopinteet, kaikki hermojännitekivut. Mulla hävisi kaikki semmoiset ylimääräiset särryt, mitä treeneistä tulee. Totta kai normaali lihassärryt, jos tekee kova reeni, on ihan normaali. Mut sit kun mä tankkasin hiilareit, niin ei vittu, siis ihan hirveet hermopinteet. Siis mulla on ollut ihan hirveä hermopinne tuolla alaselän kohdalla. Se on vetänyt mun niinku ihan reisistä tuonne niinku sääriin asti sellaista ihan jäätävää särkyä. Mä ajattelin, en mä vittu, mä täällä ruokavaliolla niinku oikeasti, mä palaan takas todellakin. Niinku. Mä ajattelin, että olisi ollut vielä useamman päivän niinku kattonut vähän, että miten jos tankkaisi. Mä olin hyvä fiilis, mutta sitten mä alkoi tulla kaikkea muut hallaan. Mä olin, että ei vittu, 3 päivääkin oli ihan liikaa. Et se 1-2 päivää korkeintaan ja that's it. Niin 1-2 päivää, sitten... siis karnivorella vai tankkausta? Tankkausta. Se tankkaus on, kato, sen takia sun tulee ne hermopinteet, kun sun lihaksilla alkaa kerran nestettä ja ne lihakset painaa sit hermoihin sun muihin. Niin kuin, kyllä mä itse huomasin, mulla on vähän samanlainen juttu. Mä selitän nopeasti. Mä en kerro tarkkoja detaileja, mä voin kertoa detailit myöhemmin sitten. Mutta mä vedän tällä hetkellä vähän niin kuin samalla tyyliä, että mulla on joka toinen päivä carnivore tyylinen. Eli mä syön joka toinen päivä esimerkiksi tänään. Aamupala oli 6 raakaa kananmunaa ja 100 grammaa raakaa maksaa.
mä oon vaan syönyt sen tuossa. Ja sitten mä syön punaista lihaa aika paljon. Mä syön toisen tuommoisen kananmunan ja maksa-annoksen myös. Sitten mulla on protskusheikki siellä oliiviöljyn kerran. Saattaa olla vähän jotain vihanneksi, jos mä tunnen tarvetta sen punaisen lihan viereen laittaa, mutta basically hiilarit on päivä. Ja sit, ja tää on tää lepopäivä, kun mä reinaan joka toinen päivä. Niin lepopäivät on tämmösiä. Ja sitten treenipäivinä mä vedän riisiä tosi paljon joka aterialla ja vähemmän punaista lihaa, enemmän kalaa ja kanaa. Ja lataan sitä hiilaria ennen treeniä, sit mä treenaan illalla. Niin mä oon ihan paineinen, koska tosi moni sanoo, no mutta kun se suurin osa sitä energiasta tulee edellisen päivän syömisestä. That's true. Mutta mun keho on vähän erilainen. Sekä, koska mä oon täysin tyhjä, kun mä lähden lataan, niin se lähtee imeä suoraan. Sekä mulla on tietynlaista kemiaa käytössä, joka nopeuttaa sitä lataamista. Koska silloin, kun mä olin rakennuskaudella, mä pystyn lataamaan mun kropan niin täyteen, että mä pystyn tehdä vain yhden sarjan ja sen jälkeen mä olin valmis. Et mä tein yhden rintaliikkeen, mun rinta oli niin paineessa, että mä enää pystynyt tehdä toista, koska se ei enää toiminut se lihas. Niin mä käytän sitä samaa metodia nyt, mutta kun mä oon niin vitun tyhjä, niin mä en tietenkään mene niin ylitäytetty tilaa. Eikä mä saa hirveet paineet. Jos sä katsot vaikka sitä mun eilistä treeniposerausklippiä, näytäänkö mä vitun tyhjältä vai paineettomalta, en todellakaan. Mä oon ihan paineessa, mutta mä oon vedän joka toinen päivä niin kuin, ilmahiilareita. Toi on mielenkiintoinen. Katsotaan, miten tää toimii. Joka päivä kardio. Mä oon itse miettinyt tota, koska mä oon itse, mulla on aikanaan, mä oon ollut niinku cycle-dietillä periaatteessa, syklidietillä, mutta siinä ei ollut mitään karnivoresysteemiä, vaan että vedettiin tosi matalilla hiilareilla ja sitten oli korkea hiilareisi niinku päiviin. Ja se toimi mulla tosi hyvin. Niin mä mietin just itse tota, että pitäisikö mun testata, että etsis vaan ne sopivat hiilarin lähteet. Niin testata niin kuin oikeasti vetää just tollaiselle tyylin niin kuin säkin teet, koska mä huomasin, että mulla meni niin kuin oikeasti tosi shokkiin se kroppa niin kuin siinä, että kun yhtäkkiä se saakin hiilareita, niin kävikin se just se efekti, mitä yleensä haetaan just sillä, kun haetaan sitä kireyttä ja kaikkea, että kun niitä hiilareita lähdetään tankkaan, että tapahtuisikin se kireysjuttu, ja tässä tapahtui just se efekti meikäläisellä, ja mä olin silleen, että what, että kun ei mulla tällaista, mulla tyyliä tolleen tapahtunut, kun oli just jollain kisadietillä tai jollain. Niin mä olin vähän silleen, mä olin yöllä, ja mä katsoin itteeni niin kuin peilistä, että mitä vittu tässä tapahtuu tälle kropalle, niin kuin, että oli se tosi hyvä fiilis. Ja sit aamulla ei ollut syönyt mitään, oli ihan tyhjä vielä. Katso peilistä, oli tyyli jonkun yhden musta, kupin mustaa kahvia, katso peilistä itse, oli, mitä vittu tässä tapahtuu, niin kuin, että ihan niin kuin, että törkeät paineet niin kuin päällä. Niin, en tiedä, mutta siis mä oon muuten tästä ruokavaliosta, aina että tää alkaa vituttaa. Jaha. Pätkästä, mä en tiedä minkä takia. Joo, jatka vaan. Niin alko vituttaa täällä ruokavaliolla, että mä kaipasin sitä tankkausta, koska oikeesti mä huomasin, että jauhelihan syöminen, niin se alkoi oikeesti jo maistua vittu puulta. Sitten se koko aika se raakojen kananmunien vetäminen, vaikka ne menee helposti alas, mut kun ne ei vie oikeasti hirveän pitkäksi aikaa nälkää, vaikka sä sidottaisit siihen rinnalle sitä lihaa. Vaikka sä sidottaisit sitä oikeasti sitä lihaa vittu lähelle kilonkin. Ja sit sä otat siihen niin ne kananmunat. Niin tuntuu, että se vittu kananmuna tekee semmoisen jonkun ällistyttävän efektin siellä vatsassa. Että se pyöräyttää sen lihaa jotenkin, tiedätkö, silleen, että hei, kaveri, sulla on taas nälkä. Niin kuin tiedätkö, silleen, mutta sit jos sä söisit pelkän lihan, niin tuntuu, että se pysyy, se liha pitää paremmin sitä nälkää, mutta jos siihen sitouttaa ne kananmunat siihen sen aterian rinnalle, niin tuntuu, että se nälkä ei pysy niin pitkään. Dude, pois. Mä olin toissapäivänä, kun oli mun viime tää, niin me käytiin semmoisessa liharavintolassa. Täällä on Brasiliassa on semmoisia churrasco-ravintola, missä niinku grillaa sitä lihaa, sit se vaan saa, mä haluan tuota ja tuota, sit leikkaa se suoraan sit grillistä niinku vituhulluun. Setti, mutta mä menin sinne ihan prima lihaa otin, että se vielä sen niin rasvastakin lihaa. Mä söin sitä lähemmäs kans kilon. Mä en uskaltanut syödä enempää ja mä vaan olin siinä pöydässä, että ei vittu mulla on nälkä. Mulla on ihan nälkäkiukku. Joo, siis, nälkäkiukku. Joo, siis mulla vaan niin melkein niin kuin, mä vaan niin kuin, melkein jopa kasvoi se nälkä siitä. Mä niin kuin, mun vatsalaukku on täynnä lihaa, mulla on törkeä nälkä. Mulla on ollut hyvin energiaa, mä oon jaksanut toimia. Nyt mulla on ekaa kertaa, just niinku tossa puoli tuntia semmonen niin romahti, crashasi energiat ekaan kerran tässä. Mutta muuten tää on mennyt tosi hyvin, mun kunto on harppasu eteenpäin. Silleen, niinku joka päivä mä katsoin silleen, okei. Okay. Ei kun mä katsoin,
sori kun mä keskeytän, mutta mä katsoin niin kuin, kun mun friendi jakoi just ennen tätä meidän podcast lähetystä, niin se laittoi mulle Snapissa viestin, että onko Timo siirtynyt karnivorelle tai niin kuin lihapainotteiselle. Sitten mä sanoin, että onhan se ollut jo jonkun aikaa, niin kuin, että mä katsoin siinä, niin kun sä oot maksa- ja kananmunajutus puhunut, niin mä vähän niin kuin siihen viittasin. Ja sitten mitä mä ymmärsin niin kuin kans, mitä mäkin nyt on seurannut niin kuin ja kattonut tossa noin, niin mä itsekin, mitä on ollut se meidän keskustelujuttukin, mistä me ollaan keskusteltu IGS, niin siitäkin jotenkin vähän rivien välistä mä olen miettinyt, että harkitseeko jätkä jollain tavalla, tiedätkö sitä lihansyömistä enemmän, ja sitten kun me ollaan aikaisemmin puhuttu, mutta nyt kun mä katsoin justiin, kun Frendi jakoi sen jonkun sun Snappi-storin, niin mä katsoin siinä, että äijällä oli aika vittu paineistunut toi rinta-akseli ja hartian seutu, että kyllä se niinku huomaa, että niinku... Mielenkiintoista. Tämä on niinku testi oikeastaan tämä mun dietti tässä. Mä olin aika niinku suht hyvässä kireydessä, niinku kivas, tosi kiva soffikunnoskin, hyvä kesäkunto olin. Sä mä ajattelin, no lähdetäänkö kisadietille, ja mä ajattelin kokeilla tätä ihan vaan testimielessä, koska kisadiettihän on parasta aikaa kokeilla asioita. Jos sä oot jollain rakennuskauden, niin etä sä nyt vittu tiedä, mikä toimii ja mikä ei. Mutta sit kun sä oot niinku oikeasti alasis rasvassa, sä tunnet kaiken niin moninkertaisesti, niin se on, tää on mielenkiintoista, tää on hyvä aikaa testailla uusia settejä, tiedätkö, strategioita. Kyllä. Mun on pakko kysyä sulta, ei mennä sen enempää mihinkään ravinneasioihin, mutta yhdestä ravinteesta mulla on pakko kysyä, koska mulla ei itsellä ikinä siitä kokemusta. Luin ja tutkin ja mietin, että en mä tiedä, halusin itse ottaa sitä itselleni kokeiluun. Kun sain sitä tossa hiljattain itselleni, niin halotesto. Joo. Mitä sä oot mieltä? Ootko sä kokeillut sitä? Joo. No sehän on vähän niin kuin enemmänkin, mä pidän sitä treeniboosterina. You know, niin kuin se on täyttä androgeenia. Että sä otat sen ennen treeniä, tiedät sä. Mä itse käytän anadrolia mieluummin niin kuin boosterina, sillä mä nostan androgeenit kattoon. Mutta jos haluaa jotain lihasmassaa lähteä rakentelemaan näin, niin ei välttämättä. Voisiko se toimia hyvänä työkaluna? Esimerkiksi jos ei halua käyttää trembolonea, mutta haluaa vähän sellaista niin kuin let's go, teetkö, koska kisadietillä sä oot väsynyt ja sä oot silleen, että ei nyt haluaisi. Ja tarvitset sen. Vittu, eikö mennään, tiedätkö, sä tarvitset semmoista vihaa, jolla sä etenet, tunnet, niin kuin se auttaa siihen mun mielestä aika hyvin, että jollain kisan dietillä voisi olla ihan hyvä. Mutta kiristääkö tämä pinnaa, mitä mä lueskelin, että sitä ottaa noista agretasoja aika voimakkaasti? Joo. En mä sitten varmaan, mä just sanoin, juttelin just siitä, että mulla on mieli niin helvetin hyvin balanssissa, että mä en halua sitä vitu agrafiilistä yhtään itselleni. Joo. En mä ite sitä oikein tykännyt. Mut on silläkin, sitäkin voi hyötykäyttää tietyissä strategioissa aineiden kanssa. Niin. Jos mä oon nyt niin kuin, huomannut tälläkin ruokavaliolla silloin, kun on täällä karnivorella ihan täysin, niin mä oon huomannut, että tää jo piikkaa niin vitun voimakkaasti mulla hormonitasoja ylöspäin, että mulla on oikeasti välillä sellaisia päiviä, että vittu, että pinna on ihan törkykireellä, että niin kuin ei mitään rajaa. Vaikka olisi nukkunut hyvin yöunnekin. Joo. Ja sitten jos siihen sitouttaa vielä, että on jotain stressiä päällä, niin... Joo, meiltä lähti, mutta just eilen lähti se tyttö pois meidän luota, joka oli asunut tuossa... Mä lähti. Joo, mä joudun sen melkein niin kuin heittää rumasti pihalle, joka oli vähän, tiiätsä... No, voin mä nopeasti silleen, niin kuin, että... Se niin kuin muutti meille, tiedät sä, joulukuussa, koska se ei maksanut vuokriaan ilmeisesti, ja ne heitti sen pihalle ja hakkas sen sinne sitten. Sitten mä kävin hakeessa, mä sanoin, okei, hei, mä sanoin sille, että sä voit muuttaa mun luokke, sun ei tarvi maksaa vuokraa, sun ei tarvi ostaa ruokaa, meillä on ruoka jääkaapissa, sun ei tarvi maksaa mitään. Sä teet meille vähän sen töitä, siivoot pikkusen, vittu, maailman helpoin työ, vittu, kehitysvammanenkin osaa vittu siivota, ei tarvitse mitään taitoa, vittu, vähän se vaan efforttiin. Siivot vähän sen, maksetti se tosi hyvää palkkaa. Siis niin kuin he oikeasti niin kuin sanotaan, että 400 euroa kuukaudessa, jos sillä ei mitään kuluja, se on ihan sairas palkka Brasiliassa. Ne tienaa tämän 400 euroa kuukaudessa jossain niin hanttihommista. Siitä maksat sitten vuokrat ja ruuat. Niin kuin, se mä tarjottiin sille tälle mahdollisuus. Ja siis mä sanoin sille, kun se tuli tänne meille, että mä sanoin, että okei, nyt sulla on hyvä chanssi.
säästä rahaa sun omaa tulevaisuuteen. Mieti, mitä sä haluat tehdä. Sulla ei mitään suunnitelmia tällä hetkellä. Mitä sä haluat tehdä elämällä? Säästä rahaa, vuokraa asuntoon, sä voit asua meillä vaikka vuoden, kasvata niin kuin säästötili ja rakennat vaikka bisneksen siitä sitten. Sä voit laittaa vaikka kampaa mun tai mitä ikinä sä haluat sitten. Et säästä rahaa omaa tulevaisuutta varten. Joo, joo. No, sit oli tää accidentti, tää peukalo, tää koirapuri mua. Tää oli 5 viikkoa sitten. Ja silloin mä sanoin sille, että sulla on 2 päivää nyt aikaa miettiä, mitä sä haluat tehdä. Kahden päivän päästä koirat vittuu. Tai sitten sä muutat kans pois. Et sä saat jäädä asumaan tänne ja diili pysyy, mutta sä et pidä noista koirista huolta. Ja me ollaan puhuttu sit läpi edellisessä podcastissa, miten se koirit on. Siitäkin mä sanoin viikkoja, että lenkitä noi koirat. Mä en halua, että sä paskannat tuot meidän koiria mun kämpän sisälle. Niin, sä antoi sen koirat paskata mun kämpän sisälle. Niin, ei se nyt niinku, tiedätkö, no, ei. Ja sit sä vaan niinku, että lenkitä niitä. Että nehän koirat vaan juoksi karkuun. Ja ei, ihan semmosia niinku villikoiria vaan piti. Niinku, että pidä huolta niissä satan eläimistä. Anyways, ei mene sen koireittuun sen enempää. Sitten mitään ei sit, niin kun mä sanoin, että nyt sulla on 2 päivää aikaa miettiä, mitään efforttia. No joo, mun pitää katsoa vielä 2 viikkoa, kun mä löysin, mun pitää tietää kämppää ja tuolla ei oikein hyviä kämppiä nyt tarjolla ja semmoista, niin kuin, tiedät sä. Ja sit koko ajan vähän niin kuin pitkitti. Sitten mä vaan niin kuin kysyin, se laittoi mulle viesti, että hei, tässä olisi kiva kämppä, mutta en voikaan ottaa sitä, kun ne vaatii 2 kuukauden vuokratakuun. Mä sanoin, että no shit. Ja se vuokrataku oli, tiedätkö, kun 200 €. Mä sanoin, no eikö sulla ole 200 € säästössä? Ei. Mä sanoin, no vittu, ootko sä käyttänyt huumeisiin, no vittu, kaikki sun rahas. Niin et sä niin mitään effortti tehnyt. Sä oot 5 viikkoa sitten sanottiin jo tuosta asiasta, että täytyy muuttaa pois. Ja sulla ei mitään rahaa. Sä oot silti niin 5 viikkoa sitten, niin kuin sulla sanottiin, että nyt täytyy tehdä jotain asioita ne eteen. Ei mitään, tiedät sä. Niin kuin, ei vittu, niin kuin, miten joku ihminen voi olla, ihan kuin joku 12-vuotias lapsi, tiedät sä. No niin. Sen, ihan, ei jumalauta. No sit me maksettiin sille niin kuin autokyyditykset ja lähetettiin se faijalle tuonne 1000 kilometrin päähän, tiedätkö, niin kuin, mä sanoin, että sekin jouduttiin, niin kuin, että ihan sellaista, niin kuin, ja sit se alkoi kiukuttelemaan uhriutumaan siitä kaikkea, mä oon silleen, niin kuin, että ei nyt, niin kuin, että herra jästäs, kaikki mitä sulla on mun ansiosta, sulla on, sä et ole koditon tuolla, sulla on työ, sulla on turvaa, ruokaa, kaikki, niin kuin rahaa, tää on kaikki mun ansiosta, ja sä et niin kuin mitään efforttia sen, että, niin kuin, että ihan sellaista, mitä, mä en jaksa auttaa, kato, mä yritän auttaa sitä ihmistä, mutta se on vähän sama asia, että jos joku ihminen hukkuu, niin sä menet pelastaa sitä, ja sit sun silleen, ooo, pelastakaa, mutta nostaa kädet ilmaan, eikö vittu ui itekin, tee vittu ite vähän effortti sen eteen, mä ymmärrän, että sä et pysty ite uida, mä voin auttaa sua sen verran, mitä mä pystyn, mutta tee itekin effortti, nyt se oli silleen, niin kuin ihan samasta, niin kuin, että oh my god, mä en tiedä, miten ihmiset on tällaisia, niin kuin ne ajattelee vaan, että ihan kuin maailma olisi heille jotain vittu velkaa, tiedät sä, että mulle ei vaan pitää nyt tarjota ja antaa, että tällaista. Ei, jos sä haluat vittu jotain elämässä, tee se vittu itse, sun elämässä on just sellaista, miksi sä itse sä luot. Jos sä vaan vittu makaat ja oot vittu aikaansaamaton pieni paskakasa, niin älä vittu valita sun elämään tätä paskaa, tiedät sä. Niin kuin, mä oon niin. Vittu käsittää näiden ihmisten mentaliteetteja, ne ajattelee tällä, niin kuin, miksei ihmiset tee vittu effortteja oma elämänsä eteen? No mulla on noista PT-hommista, mitä ollaan joskus juteltu, niin mulla on niissä niinku, että mulla ei varmaan sen takia oikein noita asiakkaita juuri on ollut, kun aikanaan on tullut sosiaalisessa mediassa puhuttu aika avoimesti kaikista ohjelmista sun muista ja omasta treenityylistä kaikesta ja sit siitä on ottanut moni niinku mallia ja tälleen näin. Ja sit kun on puhunut avoimesti kaikista rojujen käytöstä tälleen näin, niin sit hirveästi on alkanut jengi laittaa, että joo, voisitko katsoa tämän mun treeniohjelman läpi ja kertoa, että mitä sä oot mieltä, niin mä laitan yhdellekin jätkälle, niin kun se laittoi mulle tolleen, niin mä sanoin, että en mä rupea vittu katsoa sun mitään treeniohjelmaa läpi, että vittu, että jos sä haluat, että mä oon sun PT, niin vittu, ota sit mut sun PT:ks, mutta en mä rupea sun mitään treeniohjelmia, mun omaa aikaa vittu kuluttaa siihen, tai sit että joku laittaa mulle silleen, niin joo, mulla olisi nyt tällainen setti ja tollainen menee, että mihin sä löisit tämän aineen? Löysitkö sä sen tuonne hauikseen vai ojentajaan vai olkapäähän tai johonkin? Sille, mitä vittua? Mä voin kertoa sulle kuritusneuvot, laita mulle vittu, sovitaan, että mä oon sun joku kuurittelijaneuvoja, mutta sit maksat siitä saatana. Et en mä rupea vittu ilmatteeksi. Niin kun, nykyään tuntuu, että kaikki niin kun, pitäisi tapahtua niin kun, ilmaiseksi tai siis silleen. Ja sit kun mulla on monesti joku frendi niin kun esimerkiksi, mulla on ollut se, että jos mua autetaan paljon, niin mun periaate on se, että mä en osaa oikein ottaa mitään silleen ilmatteeksi, että vaikka ihminen ajattelee hyvällä hyvyydellä,
mutta mulla on aina jotenkin, että mä haluan jossain kohti sitä ihmistä muistaa. Että jos mua muistetaan, mulle ollaan reilu ja mä oon myös reilu toiselle. Mulla on joillain frendeillä, tulee ehkä jollain tavalla se ylpeys vastaan, koska ne on niin auttavaisia. Mulla tulee itsellään se ylpeys vastaan välillä, että mun on tosi vaikea ottaa vastaan mitään. Et kun mulla tulee sellainen olo, että jää velkaa. Niin sit mä oon joutunut selittämään niille ystäville, jos ne ystävät on auttanut mua, mä sanoin, että jumalauta, että jos mä haluan muistaa sua, mä tuon sulle vaikka niin kuin joku ystävä elänä, joku pikku lahjan tai jonkun, niin ota se vastaan, koska se on välittämistä. Mm-hmm. Sä oot mun ystävä, mä välitän susta, mä arvostan sua, mä arvostan sun avun antoa ja tälleen näin. Ja sitten kun välillä on sitä, että jotkut ei suostu ottaa mitään, sit sä yrität selittää niille, että anna mulle sitten, että jos sä annat mulle jonkun jutun, niin anna vaikka tälle hinta. Että mitä mä vaikka myöhemmin maksan sulle tai jotain. Mä en halua olla missään myöhemmin, että tuut sitten myöhemmin sanoa, kun niitä on sellaisia frendejä ollut mun ympärillä, mitkä tulee sitten myöhemmin sanoa mulle, joo, mä silloin joskus sulle annoin tän ja oikeasti sä et tiedä, niin kuin, tai mistä tahansa jostain jutusta. Niin mä sanon sille, että joo, miksi sä et sanonut silloin? Että niin kuin, että tää on just se, että mä haluan sen saman tien sen vastauksen, että mä rupean ottaa mitään, niin kuin, haluan ottaa ilmatteeksi. Et se on eri juttu, jos se on hyvän tahdon ele. Mulla on pari frendiä ollut semmosia aina mun elämän varrella, niin ne on ollut aina semmosia, että on halunnut tukea ihan hemmetistä mun tätä kehonrakennushommaa. On mäkin auttanut sit niitä jollain muulla tavalla. Niin, mut yksi kaveri on vähän sellainen, että se ei oikein ikinä suostu ottaa mitään, niin vaikka sille sanoikin, että voisis mä niinku jeesaa. Ei sun, että mä haluan, että se on niin makea, että toi oikeesti toi sun kehitys ja kaikki, mutta välillä tulee tietysti sellainen vähän paska fiilis sit siitä, että jos joku niinku avosylin kuin joku Jeesus tietysti antaa niinku juttuja. Niinku. Joo, ja toissa on muuten sekin, että tämä on tosi yleinen ajatusmalli, mikä on vitun virheellinen. Sanotaan, että sä Tuomo, tai esimerkiksi kun mä aloitin hierontahommat, niin jotkut ihmiset ja jotkut kaverit oli silleen, että hei Timo, sä voit hieroa varmaan vähän paremmalla hinnalla. Se niin kuin, että ai, mä laitan yrityksen käyntiin, mä oon ilman asiakkaita, ja sä haluut niin kun vielä tiedät, että sun pitäisi auttaa sun ystävää siinä. Eli sä meet sen hoitoon, ja sä annat sille vielä tippiä sen normaalin hinnan päälle, ja sen jälkeen sä mainostat sitä. Tälleen sen kuuluisi toimia, eikä silleen, anna mulle tämä ilmaiseksi tai puolen hinta. Ei toi ole supporttaamista. Niin kuin, ja ovi hommissakin, nimenomaan se ovihommia teet. Mulla on tosi moni frendi sanonut, jotka on niin kuin iät ja ajat, niin kuin, tiedätkö, ollut semmosia, että ne on ennen tykännyt käydä juhlia ja kaikkea, ja sitten ne tuntee järkkäreä, että sun muut ihan sikan. Niin on aina sanonut silleen, että jos sulla tulee joku sun frendi tähän ovelle niin kuin moikkaamaan sua, ja se tulee käymään täällä ravintolassa ostaa kuppia, niin se oikeesti, se maksaa sulle sen sisäänpääsyn, ja se antaa vielä sulle tippiä tyyliin lähtiessä tai heti tullessa, koska se arvostaa sitä, mitä sä teet työksessä. Niin se on niinku just vähän sama, niinku ihan sama, että jos oot sä PT, oot sä oikeesti autokorjaaja, mikä tahansa, niin ei se silleen mene, että sä meet sinne niin, että hei, niin kuin, että voisit sä nyt niin kuin oikeasti korjata mun auto vähän halvemmalla hinnalla kuin olla brändei. Ja sitten on vielä joku sellainen tyyppi, mikä ei ole millään tasolla ikinä oikein auttanut sua elämässä, vaan se leikkii just semmoista sun wannabe-frendiä. Hei, kyllähän me tunnetaan, me oltiin silloin kuudennella oikeastaan törkeä hyviä brändejä. Jotain tällaista, että se skeidaa. Että sillä ei ole mitään, sillä ihmisellä ei ole minkään asteessa merkitys sulle. Mm-hmm. Sitten joutuu sanoa, että hei, ihan oikeasti. Mulla oli tuossa hiljattain yksi jätkä, mikä tuli muuta tälleen. Oltiin samassa ravintolassa, tästä oikeasti varmaan reilu kuukausi aikaa. Sitten se tuli ehdottaa mulle, että mä ryhtyisin sen PT-ksi tälleen näin. Se oli, älä, sitten puhu niin kuin sontaa ja kaikkea. Mä että joo, että kyllä mä ryhdyn. Sitten se alkoi ehdottaa, että voisi pitää halvemmalla hinnalla. Sitten mä sanoin, että kai sä jumalauta tiedät, että mä teen duunia, että se on mun hommaa, että mä teen duunina sitä niin kuin valmennusjuttua. Että jotain vitu kaveri alle, että mä tarjoan sulle safkat ilmatteeksi ja tälleen näin, ja sit tuut välillä treenaan. Mä sanoin, että voidaan mä katsoa, jos me päästään johonkin sopusuhtaiseen hintaan ja tälleen näin. Sitten se oli silleen niin, että mä heitin sen illan aikana, että okei, katsotaan joo. Sitten sä tarjoat myös mulle vähän juotavaa, tiedätkö, tässä näin. Joo, vastaa sit mulle puhelimeen, niin kun mä soitan. No jätkästä ei kuulunut ikinä yhtään mitään. Kyllä mä odotin. Kyllä mä olisin lähtenyt valmentaa sitä. Mä odotin sitä ja tälleen näin. Mulla oli niin
varma fiilis, että tuskin tulee ikinä soittaa. Ei ne tule puhua ja sanoa, kuinka kovia ei ole. Ne on hiljaa, ne sanoo, pääsenkö valmennukseen? Hienoa. Niin. Niin kuin, ei ne sanoo, joo, mä kyllä mä oikein vähän täynnä. Niin kuin, että, no niin, mä tiedän ainakin tästä vitun vätyksestä ei tule mitään yhtään. Tai niin, jos se aloittaa sille, että se alkaa puhua steroideista, niin sille, että no niin, ja persejä niin, sitten puhua. Tai sitten se, että mulla on vitu hyvä genetiikka, mä oon ihan törkeen vahva, niin kun oikeasti kun sä näkisit mut, niin sä et oikeasti tiedä, kuinka hyvin mä liikuta. Mä oon valmis tekemään mitä vaan. Mä en oo 5 viikkoa nyt treenannut sille. Mm-hmm. No niin. Oot, sä oot 5 viikkoa treenannut, sä oot nyt tänään täällä ravintolassa, ja sit sä oot niin oikeasti ensi viikonloppuna taas täällä ravintolassa, niin okei. Mä muistan, Vatanen oli joskus ovella, tästä siis vuosia 2013 tai jotain, 10 vuotta sitten, ja mä olin siinä Vatasta moikkaamassa illalla, ja sit siihen tuli tällainen tapaus just lässyttää. Sanoin, joo, kyllä mä voisin, mä oon valmis tekemään mitä vaan. Sit se oli siis siinä kändissä, tiedätkö, kello 12 illalla. Sit Vatanen sanoi, haluatko valmennukseen, niin kuin, että oot valmis tekemään mitä vaan? Joo, mä oon vitu kova. Ja mä sanoin, sit Vatanen sanoi, ota bussi, mene himaan nukkuu, pää selväs, huomenna aamulla lähdet lenkille, lähdet mulle kuvan siitä. Sä sanoit, että sä valmis tekemään mitä vaan. Niin kuin, sit se, no ei mennyt, kun mä ajattelin tänään vielä. Sä sanoin, et sä tänään vielä, et sä ole selvästikään valmis. Sä et ole valmis siis nyt aloittaa, sä oot vaan puhuja. Jos sä oot oikeasti tekijä, sä oot valmis tekemään mitä vaan, me himas, nukku pää selväs, alo juomaan vettä, aamulla kävelylenkille. Se lässyttäminen loppuu aika nopeasti siinä vaiheessa. Ai, nyt pitää tehdä sellainen. Mitä vittua? Joo. Mullakin oli niitä, mä muistan, kun mä olin siellä lakkariovella, niin siinä oli oikeasti sellaisia asiakkaita, että hoho, ja varsinkin jotain mimmejä tuli sinne, niin kato oikeasti, että miten hyvä näyttää tämä mun peppu, että kun mä oikeasti tässä olisi hyvin reenattu, mä sanoin, että selvä homma, hieno homma, jos haluat mun valmennukseen, tule mun valmennukseen, mutta en mä nyt rupea tässä niinku jiigailemaan sun ässiä silleen ympäri ämpäri. Niin, tosi useasti ne ottaa yhteyttä, että ne haluaa niinku taputa mua selkä ja olkapäällä, anna mulle hyväksyntään, on sitten niinku kyseessä jotain, niinku, onko tämä hyvä fysiikka, onko mä tosi vahva, mä 15-vuotias, onko hyvä tulos 15-vuotiaana? Sä oot 15, kauan sä oot treenannut, mitä vitun väliä siellä, että sä oot aloittanut tällä hommalla, niin kuin mitä, niin kuin, yrität sä leijuu jolla sun tuloksella, että sä oot tehnyt työtäkään vielä, niin kuin, että niin. Mä tajin sitä, tai se, että niin kuin, että käyttää aineet, tulee se, että aine, sä haluaa vaan niin hyväksyntä, sitten mä sanoin, että no, ei kannata tehdä, no joo, mutta entäs sitten, niin kuin, että se on sellainen aina semmoista, niin kuin, että vähän raskasta, ja mä oon reissannuttuna, mä oon nykyään vähentänyt, niin kuin, erittäin suuresti sitä, kenellä mä näen vastaan. Ennen mä vastasin kaikkiin viesteihin. Nykyään mä enää snappia, en mä enää vastaile. Siis ei mua en resanttu, mulle ei vaan jaksa kiinnostaa. En mä enää jaksa. Mä haluan mieluummin viettää aikaa mun tyttöystävän kanssa, mun lemmikkien kanssa, kun vastailla niin kun oikeasti idioottikysymyksiä ja yrittää opettaa jollekin kultakalalle kiinan kieltä. Niin kun, ei se vaan mene läpi. Niin kun, jos joku haluaa mut palveluja, mulla on valmennettavat, niin mä vastailen koko ajan niiden kanssa tekemisissä, mutta en mä sit jaksa tuommoisia niin kun, ihmiset lähettää mulle viestiä, että mä vaan niin kuin, näkyy vaan, että mä oon lukenut sen, en mä jaksa, ei mua kiinnosta vastaan. Ei se mua kiinnostunut siitä ihmisestä. Jos mä olisin kiinnostunut siitä ihmisestä, mä seuraisin sitä Instagramissa, katsoisin storya. Jos mä seuraan sua, niin mä en susta kiinnostunut. Mun on pakko ottaa tietysti, näistä jostain tietysti, oikeasti tosi feimeistä julkiksesta. Niin kuin oikeasti näistä, jotka on oikeasti niin kuin, siis, no, ei Suomessa ei voi sanoa kenestäkään mitään semmoista niinku Hollywood-aineista, vaikka onkin näyttelijöitä sun muita. Jasper Pääkkönen voisi sanoa. Se on. No joo, no siitä voi, mut mä meinaan niinku lähinnä, että jos puhutaan niinku jostain on niinku cheekit sun muut ja tällaiset laulajat, niin niinku miettii, että nekin on kumminkin, ne on ihan perusihmisiä niinku me, mutta niillä on noussut se julkisuus niin voimakkaasti, niinku, että et jos joltain tulee oikeasti, tulisi joku fiksu kysymys. Kun mä oon ollut semmoinen, että mä oon sanonut niin kuin aina, mitä mä oon some-juttuja tehnyt, niin mä oon sanonut, että kyllä mä vastaan viesteihin, varsinkin jos ne viestit on järkeviä. Niin kyllä mä pyrin vastaamaan kaikille, mutta ajan kanssa. Mm-hmm. Et sit mä käyn, mulla saattaa olla yksi päivä, jolloin mä käyn niin kuin oikeasti kaikkien kysymykset läpi ja vastaan niihin kerrallaan. Tai mä saatan lukea viesti vaikka tänään, mutta mä en vastaa välttämättä tänään siihen, mä vastaan vaikka huomenna. Mutta kyllä mä pyrin vastaamaan, jos ne on oikeasti, mutta sitten kun on niitä sellaisia apinoita, että on sellaisia stalkkejakin, missä et oikeasti voi tietää, mitä ne on. Mutta mun täytyy oikeasti ottaa yksi julkis nyt esille tässä, ne ihan suoraan sanoo, mä vituttaa se ihminen oikeasti sen verran paljon tällä hetkellä. Että tyyppi ottaa muhun yhteyttä,
tää on niinku, mä voin sanoa ihan nimellisesti vielä. Markku Bulli. Tää, joka on niinku oikeesti salkkareissa näyttelee Joonatani. Nää laulaja Roinatan. Helvetin hyvä tyyppi ja kaikkea. Ja on tykännyt seuraa sosiaalisessa mediassa. Mut mua niinku vituttaa kaikkein eniten se, että oikeesti, että jätkä ottaa aika muhun yhteyttä. Tekee Salisika-biisin, jossa mainitaan myös PT Vatanen. Biisin kertosäkeessä mainitaan minut ja mainitaan Ana Salminen. Otti mun erikseen yhteyttä, kysyi multa, että Ana on pois lähtenyt ja tälleen, että onko sulle fine, että tehtäisiin tällainen räppibiisi ja niin kuin te mainittais siinä. Ja tälleen mä olin, että joo, että kuulostaa ihan sika hyvältä, että lähetti lainit ja kaikki ja katoin ne kertsit sun muut siitä. Ja sitten oli silleen, että sanoin, että on respektannut äijä, että on ihan magea ollut seuraa. Sitten sanoin, että joo, mekin ollaan, suokin on seurattu niin kuin Ana Touhu, ollaan seurattu niin kuin monta vuotta. Ja tälleen näin, että joo, että jos magea ottaa sut messi jossain vaiheessa, että kun tehdään uutta musaprojektia, niin johonkin tommoseen videolle tai jotain. Ja sitten kerroin, että on itsekin tehnyt noita sanotuksia sun muita ja sut vau-tyyli. Ja no sitten mä otin, oli, se keskustelu oli siinä. Sitten mä otin, meni oikeasti varmaan puoli vuotta ylikin, ehkä joku, no voisiko sanoa ihan vuotta lähimmäs kumminkin, niin kun mulla kiinnosti noin näyttelijähommat, niin sit mä ajattelin kysyä siltä suoraan, että onko sillä antaa mulle mitään tipsiä, että et, jos mä hakisin esimerkiksi salkkareihin, että kun on niin moni sanonut, että et, vaikka jotain tiedät, että se pahis rooli tai jotain, niin mä ehdotin, että jos mä hakisin salkkareihin, että onko sulla antaa mitään tipsejä vai haenko mä vaan suoraan niin kuin joku yhteishaun kautta tai tälleen näin, niin jätkä vittu lukee mun viestin, mut ei voinut ikinä vastaa siihen viestiin, mut mä oon sen kanssa keskustellut aikaisemmin. Niin ei voi oikeesti niin paljon nousta, niinku oikeesti nyt kun on alkanut fitnessmaailman juttuja tekee, niinku niin pinnalla, ja kaikki nämä autoprojektit, niin ei voi olla niin kiire, että ei vois vastaa siihen viestiin. Et kumminkin on nähnyt sen, ja tästä on oikeesti mennyt jo viikkoja tästä siitä sen viestin lukemisesta. Et niinku, En tiedä. Mä en sano tuohon mitään, koska mä en vastaa kaikki viesteihin. Mä en sano tuohon mitään, koska mä itse teen tätä samaa. Mutta ei vaan se kiinnostaa. Niin kun, mä oon vaan silleen, että en mä enää jaksa. Mä vastaan näihin vitun idioottikysymyksiin nyt kohta 8 vuotta. Ei vaan enää. Mä oon tehnyt sitä ilmaisiksi, ottanut niin paljon ilmaisiksi. Niitä viestejä tulee niin paljon. Jos mä saan 300 viestiä päivässä, niin... Haluatko viettää mun vapaa-ajan siihen, että mä vastailen Jonneelle tuolla? Mulla on tekemistä. No. Mutta sä et ole, en mä sano, että sä Jonne, mutta niin en mä tiedä, mä en ehkä tohon ottaa kantaa, koska en itsekään vastaa kaikille. Niin. Ei, mutta ihmetyttä, tiedätkö, kun on kumminkin ihminen, ihmisen kanssa on kumminkin tiedätkö, keskustellut, pitempiäkin keskusteluja aikaisemmin ja kaikkea. Kyllä silleen vähän ihmetyttää, niin kuin, että kun se ei ollut kumminkaan se, että mä jotenkin siltä hakisin sitä, että se yrittäisi mua niin kuin, upottaa sinne, niin kuin, maailmaa, vaan niin kuin lähinnä se, että se voisi antaa mulle jonkun tipsin, niin kuin neuvon, että mitä, että kannattaa, haenko mä yhteishaun kautta vai onko joku niin kuin oikeasti helpompi reitti tai jotain. Että niin kuin, en tiedä, mutta kyllä niin kuin vähän silleen, vähän niin kuin otti päähän niin kuin, ja tolleen noin, että kumminkin niin kuin, itsekin on ollut valmis niin kuin menee, niin kuin, kun on kysynyt niin kuin se johonkin juttuun tai tälleen näin, niin sitten, että kun kysyy itse, tiedätkö tollaista pienestä jutusta niin kuin neuvoa, niin en tiedä. En tiedä, ottaako salkkarit ihmistä, joka puhuu steroidista tolleen? En tiedä, no hei, puhuhan sekin. Onhan sekin niin, silloin no, kumminkin. Onko salkkarissa? Niin. On. Oikeasti? Sehän meni salkkareihin. Joo, se meni salkkareihin backiin. Joo, mutta en tiedä, se toi itselläkin vähän toi. Olisi niin makea niin kuin enemmän saada just tuommoista, niin kun tuollaista niin jotain ohjelmaa lähtisi tuottaa, niin olisi makeampi oikeasti lähteä jonkunkaan rakentamaan sitä tiedätkö, yhdessä, että olisi itse siinä tiedätkö, projektissa messissä tuottamassa sitä ohjelmaa, että olisi siellä kameroiden takana ja saattaisi olla joku itsellään rooli. Mä jotenkin, niin kuin, mä kävin sellaista elokuva-alaa hetken aikaa, niin siinä just toitaisi opeteltu sitä ohjaamista ja tällaista. Ja muahan sitten otti päähän, kun mä lopetin sen silloin kesken, niin sitten mua alkoi vasta sen jälkeen kiinnostaa enemmän se kaikki kuvaaminen ja se semmoinen niin kuin ohjausjuttu ja joo. Tällainen. Että olisihan se magea, että niin kuin mietin nyt, mä en tiedä, otiks mä jossain aikaisemmassa podcastissa. Otin. Se oli muistaakseni silloin, kun sä olit mut ihan ensimmäisen kerran vieraaksi sun podcastiin. Joo, silloin me puhuttiin noista, joo. Niin,
Silloinhan me puhuttiin just siitä jostain, että olisihan sinne makeeta, kun olisi kaikki vataset, sun muut, kaikki isot kehonrakentajat, tiedätkö, niin kuin olisi joku tämmöinen yhtenäinen, tiedätkö, Expendablesin tapainen ihan hirveä, tiedätkö, toimintapläjäys, niin kuin olisi ihan sikamakea. Sehän Matias... Ponttikomedehan vähän niin kuin oli, että oli se niin kuin meeskene oli siellä tavallaan siinä mielessä. Oli, mutta mä meinaan sitä, että olisi makea, kun tehtäisiin, että sellainen kunnon, tiedätkö, operatiivinen action-pläjäys, että olisi, tiedätkö, joku operaatio, tiedätkö, että pitää jonnekin linnoitukseen hyökätä, tiedätkö, että se olisi joku, tiedätkö, tämmöinen. Se olisi niin siistiä, ja liittyy jollain tavalla johonkin Venäjään tai johonkin, tiedätkö, ja sitten siinä kutsutaan niin kuin jotkut vanhat konkarit, jotka on, tiedätkö, ollut jossain rauhanturvaajana ja jossain niin kuin yksikössä tuolla, niin olisi se ihan sikamakea. Oletko nähnyt, nähnyt niitä suomalaisia action-leffoja, se joku, missä Jasper Pääkkönenkin nyt oli, kun ne yritti valtaa jotain? Niin se kertoo siitä itsenäisyyspäivästä, 612, se on se. Joo, en ole kattonut sitä kokonaan, mutta siis yllättävän hyvin on ollut mun mielestä nämä suomalaiset niin kuin sarjat. Esimerkiksi tämä Poromafia, mikä tuli nyt C-Morella, missä Samuli Edelmanin pääosissa Ake Kalliala ja sitten siinä on kaikkia noita muita. Siis se oli, Antti Reinikin oli siinä, siis ihan törkeen hyvä. Joo. Ja onhan noita, mutta sarjoja osataan tuottaa törkeen hyvin, mutta mä en tiedä mikä tuossa leffamaailmassa Suomessa, että miksi ne suomalaiset ei tee sit yhteistyötä niin kuin jenkkien, brittien ja kaikkien tollasten kanssa niin kuin leffoissakin, kun ne tekee sarjoihin niitä paljon. Et. En tiedä. Mä aika vähän kattonut mitä suomalaisia sarjoja ikinä. Mutta joo. Aletaanko ottaa kysymyksiä? Meillä on jo 40 minuuttia alla. Niin. Okei. Kummasta helpompi kasvattaa lihasta, liikalihavuudesta vai alipainoisuudesta? Alipainoisuudesta, mitä lihavampi saat, sitä huonompi hormonitoiminta sulla on, insuliini, testosteroni, kasvu, hormonituotanto. Sä et halua olla lihavana mitenkään muutenkaan plussa kaloreilla, jos sä olet mennyt miinuksella, sä oot energiavajeessa, sä oot vähemmän hiilihydraatti, joka on sun A-luokkapolttoaine, sä et pysty treenaamaan niin intensiivisesti. Ja sit rasvasta ei ole mitään hyötyä lihasmassa kasvatuksessa, että se on vaan haitaksi. Että älkää kerätkö rasvaa. Onko täydennettävä? Ei oikeastaan, ei. Onko sulla kokemusta palleatyrästä, tai onko ohjeita sen kanssa? Sulla vissi on. Mulla on 2 palleatyrää leikattu, ja mä voin sanoa, että leikkauksen jälkeenkin edelleen, vaikka mun leikkauksesta on, olisikohan tästä jo 1,5 vuotta, niin mulla on edelleen on se, että välillä ottaa osumaan aika voimakkaasti. Mullahan on semmoinen melkein A4 kokoinen verkko täällä mun vatsassa, koska mut leikattiin nyt hiljattain. Palleetyrähän tehdään se, että palleetyrästä kaivetaan tuolta vatsan peitettä, millä se vedetään siihen semmoinen lenkki, että se korjataan se ruokatorvi ja tälleen. Mut mä en tiedä, onko siihen nyt, mitä mä voisin antaa siihen vinkkejä. Närästyshän on tosi voimakas palleetyrän kanssa. Kahvia kannattaa välttää kaikkea sellaista, mikä aiheuttaa sitä närästyksen tunnet, hiilihapollisia juomia. Ne on pahinta oikeasti sontaa, mutta kahvi on oikeasti, se on tosi paha. Jos maidolla pystyy jotenkin ja kermalla tai tällaisella pystyy jonkun verran sietää se palleeseutu, mutta silloin kun on palleetyrä, niin sulla on ruokatorvessa, kun on se läppä, mikä meillä sulkeutuu, niin silloin kun meillä on palleetyrä, niin se ruokatorven läppä on koko aika auki. Eli kaikki vatsahapot ja kaikki pääsee koko aika niin kuin ylös sieltä. Ja jolloin, jos sä vedät jotain sellaisia tosi happamia niin kuin tuotteita, niin sullahan tulee koko aika ne vatsahapot sieltä, että sä kärsit hirveästä poltteen tunteesta ja närästyksestä. Mutta siis ei mulla mitään muuta neuvoa antaa meidän leikkaukseen. Siis oikeasti, jos on muuten oot hyvä kuntoinen ja kaikkea, eikä tarvitse ottaa ressiä leikkauksesta ja tälleen näin, niin hakeudu leikkaukseen, koska sillä se hoituu. Ei se on ihan turhaa vedellä niin kuin oikeasti vuosia jotain närästyslääkkeitä ja tämmöistä ja ruokasoodakikkailuja ja tolleen. Voihan ruokavaliolla välttää niitä oireita, mutta se on fakta, että jos treenaa, niin se pullistuu aina sieltä jonkun verran. Ja vatsalihaksi treeneissä se on ihan hirveätä se pullistuminen ja se saattaa sattua jopa. Niin sulla on koko aika tietyllä tavalla vatsa pienellä pullolla silloin, kun on se
kyrä tuolla. Kyllä se kannattaa leikkauttaa. Oletteko koskaan miettineet tai kaivaneet jotain asiaa ajalta ennen isoja lihaksia, esimerkiksi huvipuistolaitteet ahtaassa tuolissa istumista? Joo, mä sanon sen, että kun mä aloin kasvamaan, ja mä olin treenannut 2-3 vuotta jo, ja en tarkoita, että mä olin käyttää aineita, vaan mä aloin syömään ja mä aloin kehittymään oikeasti, mulla oli valmennukset sun muut, niin mulla oli hienoja takkeja. Ja ne meni sitten ihan totaalisen pieneksi. Ja se mua ärsytti, että vaatteet, jotkut vaatteet, takit sun muut, niin ne meni sitten. Että se on ehkä ainut asia, missä ehkä huomaa, että välillä ahistaa ehkä noin. No jotkut lentokoneet voi olla vähän nihkeitä. Tuleeko sulla mieleen? Tulee. Yleiset kulkuneuvot. Voi jumalauta. Sä istut 2 penkkiä siellä paikalla ja Dösa on täysin ahdattu täyteen. Ja sit sieltä tulee joku inkeri vähäkyrö oikeesti, tällainen vanha mummeli silleen niin. Oi, mä pääsin sikin, mä saan sun vieraan. Ethän sä vois siinä, mä kunnioitan vanhoja ihmisiä. No totta kai mä päästän sen siihen mun viereen, mut sit sä oot siellä silleen. Niin se on oikeesti niinku. Ja me ollaan monesti niin kuin oltu Mimminkin kanssa, kun ollaan oltu jossain liikenteessä tälleen näin, niin ollaan menty niin kuin istuun vierekkäin. Niin mä oon sanonut suoraan, että me tarvittais oikeesti 3-paikkainen tila. Että mä oikeesti saan sen niin kuin hartiaan levennystä. Kysy välillä, onko sulla ahistava olla? Mä sanon, no on! Että mun on pakko olla silleen, että mä oon, tiedätkö, siellä käytävän puolella. Mä saan hartioille vähän tilaa. Jos mä oon siellä ikkunan puolella, niin mä oon tälleen näin. Ja yksi on sitten, kun on, tiedätkö, skidi. Ja tälleen näin, ja joka tykkää keinumisesta esimerkiksi. Ja sitten se on se isi menää keinu. Niin sitten, että se välillä on isot reidet ja tälleen näin. Joihinkin keinuihin ei vaan yksinkertaisesti mahdu. Mä jouduin taas just toissapäivänä, niin mä jouduin, niin kun oli sellainen niin kun, tämmönen nuorille tehty keinu, missä oli sellainen jännä kaari. Niin mä halusin mennä siihen niin kuin toistepperin, niin mä joudun oikeasti kiipeen, ekaksi ottaa sieltä ylhäältä, sieltä, niin kuin mistä se menee kettingeellä se keinu, mä joudun hyppää sinne ylös, ottaa sieltä kiinni ja pujottaa itteni, niin kuin sulauttaa itteni sinne tietysti keinun sisälle. Sitten mä olin silleen, että kyllähän mä tähän pääsen, mä sanoin vaan niin kuin. Ja sit kysyt hetken päästä, mä kysyn multa, että nyt alettaisiin lähteä, että päästä pois sieltä. Sitten mä olin, että kyllä mä pääsin pois, hyppäsin taas sinne ylös. Mä ravistelin sitä keinua vaan itsestäni vekkaan ja sitten niin kuin valahti. Niin kuin. Noi on ehkä sellaisia, niin kuin, ja sitten totta kai tänä päivänäkin välillä tapahtuu sitä, että, niin kuin, että sitä ei huomaa, että esimerkiksi nyt kun on ollut täällä ruokavaliolla, niin mullahan ei ole niin kuin paino hirveästi tippunut, on tapahtunut sitä kiristymistä. Mm. Mulla on tyrkeen moni mun lempipaidoista. Siis oikeesti, siis semmoset, mitkä on ollut mulle kuukausi takaperin, ne on ollut silleen, että ne on ollut oikeesti, niissä on ollut tilaa, niissä paidoissa. Sitten mä oon silleen vähän päästä, mä näytän niinku Mimmille, mä sanoin silleen, että kiitos tätä paitaa, tämä on napapaita. Että onks mun vähän levinnyt hartia? Sitten sanoin, mitä hittoa, että eikö sulla ollut just vähän aikaa sit toi jollain ovellakin duunis toi, päällä toi paita. Mä sanoin, että olin, eikö tullut kesällä, viime kesänä sulla just sopiva? Mä sanoin, että joo, ja mä olin samoissa massoissa. Ja aika kireässä kunnossa. Joo. Niin se on niinku oikeesti. Joo. Tuosta tuli hauska juttu mieleen, kun toi Dorian Yates kertoi mulle tarinan, kun se oli niin ihan kuin yksi oli niin Mr. Olympia iso. Niin se oli viemässä sen poikaa karateharjoituksiin. Ja sitten on siellä parkkipaikalla ja sitten poika vaan sanoi sille, että hei iskä, voit sä jäädä autoon ottaa? Sitten se oli, what are you talking about? Sanoin, että no, mä en halua, että sä tuut tonne. Sitten Dorian sanoi, miksi sä et haluat? Mä haluan katsoa sun karateharjoituksia. Sitten se vaan poika vaan sanoi, no joo, mutta kun mua hävettää, kun kaikki ihmiset vaan kattoo sua, kun sä oot niin orderin. Kun ei siihen aikaan ollut sosiaalisessa media, ei ollut kehorakenteja. Sitten sieltä tulee Mr. Olympia, kaikki se on että mikä vittu toi on? Koko huomio, kaikki vaan kuka kääntää päätään, niin tuijottaa sen. Että hänellä tulee vähän outo olo, että hän ei tunne olonsa normaaliksi, kun hänen isä on niin outo. No muistelepa oikeasti Markus Ruuliin. Oikeasti kun katsoo jotain vanhoja Ruulin videoita, kun se käy siellä kaupassa, että kuvataan. Ja mieti oikeasti sitä äijää, jos se on johonkin mennyt, niin kuin, tiedätkö, sekin halusi viettää ja nauttia, tiedätkö, elämisestä.
Niin mieti sitäkin, se on tänä päivänäkin vielä aika iso ukko. Niin mieti sitä, kun se on mennyt jonnekin, tiedätkö, huvipuistoon tai johonkin. Sitten kun mulla itsellään ollut oikeasti, mun piti sitä kysyä sulta, että onko sulla ollut silleen, että ootko tykännyt käydä missään huvipuistossa tai tällainen. Mä oon huomannut joihinkin laitteisiin, niin mua alkoi kuumottaa ihan sikana, kun sä et saa sitä, tiedätkö, sitä turvakaarta tarpeeksi kireelle, vaan se jää vähän vajaaksi tohon noin. Niin mietin nyt, niin kuin Lintzilläkin on se, mikä sen laitteen nimi nyt on? Itse hirveä aikosulku. Mikä? Ponga. Mikä se laitteen nimi on? Taika. Taika oli se laite. Lintzillä on sellainen laite kuin Taika. Mä oon 3 kertaa, kun mä oon käynyt sen laitteessa. Se on tosi magea laite. Mut oikeesti mulla on joka kerta, mä kuumottaa, että mä tipun sieltä oikeesti. Ensimmäisiä kertoja, kun mä menin, mä olin tälleen näin siellä ihan kaarella, tuntui, että mä roikun puoleksi. Mä olin se pyörii, tiedätkö, se laite. Se on ihan sairas vuoristorata. Siihen vuoristorataan, niin kuin se on Suomessa, niin kuin täällä Lintzillä, niin se on sellainen vuoristorata, että siinä on oikeasti ollut niin kovat jonot, että jengi saa niin kuin maksaa ohitusmaksun, että ne pääsee sinne niin kuin, tiedätkö, laitteeseen nopeammin. Joo. No mä, siis on. Me ollaan käyty 2 kertaa täällä Brasiliassa jo huvipuistossa. Ekalla kerralla mä kävin 3 laitteessa, tokalla kerralla mä menin yhtäkään laitteessa. Me vaan käytiin tsekkailemaan, ja pyörittiin siellä vaan ympäri, siellä oli eläintarha ja kaikkea muuta. Mut mä en jaksa jonottaa. Ei mua kiinnosta jonottaa tuntia sen takia, että tuntuu minuutin. Uii. Niin kuin, okei. Niitä mä tykkään, niin kuin, että mä kävin hyppäsen kallio benchihypyn ja laskuvarihypyt sun muut. Ne on niin kuin, niissä vittu pelottaa niin paljon, se on niin kuin hauska, mutta eikä mä vaan jaksa jonottamista jotenkin. Niin. Ei ole ehkä, joo, ei ole se ehkä, on kyllä. Eikä mä tiedä tykkääks mä enää tässä vaiheessa, mä luulen, mun keho tulee helpommin pahoin olo sun muuta. Veikkaisin, että mä lapsena kestin mä paljon. Niin. Mikä on pahin kehonrakennukseen liittyvä onnettomuus, mitä teillä on käynyt? Ei mulla ei ole mitään hirveämpiä onnettomuuksia. 160 kiloa smitissä rinnalle, mutta eikään onnettomuutta. Mutta siitä on videokin mun YouTube-kanavalla, mutta se oli aika lähellä piti tilanne. No mulla on, ei mun pahimpia, mun pikkujuttu. Mulla on tippunut kiekkoa varpaalle, on murtunut isovarvasta, on murtunut pikkuvarvasta, on murtunut, tullut hiusmurtumaan rintalasta penkkipunnerruksessa, on mennyt polvet jonkun verran sököksi, on revähtänyt Smithissä, tei 200 trapseja, niin kloksahti tuolta, kylki pamahti. Mutta ei ole semmoisia, en mä muista mitään semmoisia, että olisi mitään hirveyksiä niin kuin käynyt. Joo. Et. Joku kysyy, voitko reagoida Erna Huskon uuteen pakarahaasteeseen? No Jan, mä voin sanoa sen, että mua ei kiinnosta jonkun pissistytön pyllyjumpat. Mä oon kehonrakentaja, en mikään pissis, joka vähän käyttäkään. Niin kuin, mä oon kehonrakentaja, se on ihan eri asia. Se on sama asia, kun sä vertaisit jotain golfia ja koripalloa keskenään. Me ei harrasteta todellakaan samaa lajia. Mua ylipäänsä muutenkaan se Erna Huuskon jutut niin kuin kiinnosta yhtään. No, en mä tiedä yhtään mitään muuta kuin se jotain pyllyjuttua tekee. Tyhmiä kysymyksiä tässä paljon. Mitä, ei siellä tyhmiä kysymyksiä voi olla. Aina voi olla tyhmätkin hyvin. Huonoja asioita Brasiliassa asumisessa, jos vertaa vaikka Suomeen. Mitä tuossa joku toinenkin kysymys olisi, mikä vittu tai... No, Brasiliassa on kulttuurisesti vähän eri tavalla, että ei ole niin kiire, se on ihan ok olla myöhässä. En mä tiedä. Huono asia. Täällä on niin paljon hyvää verrattuna Suomeen, että kyllä mä niin kuin Suomessa keksin enemmän huonoa, niin kuin sanoo, mitä mä itse tykkään, mutta ehkä täällä on jotain sellaisia asioita, jotka ei niin kuin oikein toimi, ja byrokratia on vähän semmoista, mitä pitää jaksaa, ja sitten se on varsinkin kieli muurin kanssa vielä niin kuin isompi riesa, mutta ehkä se eletään omalla tavalla pieni kehitysmaa, niin kuin, että joitain juttuja, jotka asiat ei ole ihan yhtä luksusta, mutta niistä asioista me ei välttämättä välitetäkään. Tuohan olisi mun kaupunki ihan kuin, tai maa ihan kuin miettii, että ei, myöhästymisestä niin kuin ei ole niin väliä. Mä oon sanonut saakelin Matti myöhäinen jatkuvasti. Mitkä roinat on Tuomon ja Timon suosikkeja? No mä tykkään Anavari, on kiva.
Ja Anavari... Mä voin sanoa, oli... että mä voin sanoa, että oikeasti, kun mä oon nyt kokeillut noita charmeja läpi, niin kyllä mä sanon, että mun oikeasti lempparit, ihan oikeasti ihan lemppari taitaa kyllä oikeasti nyt niin kuin lukeutua. Mulla on nyt ollut tuon Teston rinnalla Ostarin, niin kyllä mä sanon, että kyllä mä tykkään tästä. Siis niin kuin, siinä on, niin, siinä on mitä, hirveästi, ei ole hirveästi mitään side-efektejä, ja sitten mä oon nyt ottanut vähän isommalla kädellä sitä, mikä siinä on se joku suositus, mä halusin kokeilla huvikseen, että mitä tapahtui, niin tuntuu, että sen jälkeen lähtenyt turpoamaan ihan huolella. Ostarinnassa vaan muistaakseni on se, että sen kanssa olisi hyvä tankkaa hiilareita, että sen takia mulla varmaan on käännytkin, tietysti, se semmoinen yhtäkkinen, tietysti, semmoinen turpoaminen. Joo. Että... Miksi juuri sinä valitsit kehonrakennuksen? Oliko se sinulle alusta asti kuin työ vai muodostuiko se ajan mittaan työksi? No ihan intohimo kehon muokkaus. Mä rakastuin oikeastaan kehonrakennukseen sillä ja sitten mä vaan, tää on se juttu, mitä mä haluan tehdä. Ja silloin mä jo aloin miettiä, että vitsi tää on siistii. Että keho, salille meneminen ja lihasten kasvattaminen ja tää asia, mitä mä teen, olisi mun työ ei mulle maksaisi palkka tästä ja mä asuisin jossain ulkomailla ja kato missä mä oon. Tämä oli mun haave tavallaan niin aikoinaan. Mutta tämäkin on se, että tämä on yksi syy, minkä takia mä aloin kehonrakennuskoulun, koska ei vittu kerro, ei kenellekään lapselle tuolla yläasteen opinto-ohjaajat kerro, hei sä voit tehdä somel hommaa, tästä voit tehdä työs. Koska tällä hetkellä mä voin tehdä kalastuksesta työn. Mä laitan striimin käyntiin, meidän kalaan, mulla on mainokset siellä pyörimässä ja se on mun työ. Mä voin vittu tehdä kalastuksesta itselleni ammatin. Tai vittu vaikka riippukennossa makoilusta ja pilven polttaminen voi olla mun ammatti. Ihan oikeasti, sieltä mulle maksetaan. Mitä ikinä mä teen, kontentti teen. Tämä on se syy, minkä takia meillä on myöskin kehonrakennuskoulu, koska ihmiset ei ymmärrä. Meillä on 10 000 personal traineria Suomessa, mutta meitä on 10, jotka tekee tämän rahaa. Suurin, ei kukaan tiedä, mitä täältä herää. Oh, mä käyn PT-koulu, sit mulla on vittu sertifikaatti, ja sit... Ei mitään, sit ei mitään. Kehonrakennuskoulussa mä opetan tämän koko homman, ja sen jälkeen mä opetan tässä vielä... Miten kukin voi tehdä täysin saman asian, mitä minä. Mä kerron siihen, miten mä teen rahat, mä kerron, miten sä voit tehdä oma, kasvattaa somet sun muut, mä kerron pääpointin, miten sä täytyy lähteä rakentaa. Ja mä kerron kaikille ihmisille se kehonrakennuskoulussa, miten kuka tahansa voi tehdä helpot 5-numeroisen summan joka kuukausi asuen ulkomailla ja makaa riippukeinossa. Eikä tämän takia mä aloin kehonrakennuskoulu, koska tätä ei kukaan ihminen kerro teille Suomessa ainakaan. Tai niin kuin kukaan ei kerro tätä asiat oikeasti. Ei teillä, ei siellä personal trainer koulutuksessa, siellä ei ole... Siellä opettaa jengi joku vitun Lasse, joka ei näytä sitä, että se on ikinä käynyt salilla. Se on lukenut kirja, mitä kasvatetaan lihasta ja sitten kertoo siitä. Ei se tarvitse käytännön kokemusta ja tietotaitoa siihen asiaan. Sen takia mä olen kehonrakennuskoulu. Mä kerron mun tietotaidon ja mä kerron myöskin, miten tää voi tehdä rahaa. Koska mä kävin tätä polkua läpi 10 vuotta sen. Mä kävin kompastelin koko ajan. Mä tein virheitä, epäonnistun. Kyllä, sun täytyy epäonnistua. Mutta tässä kehonrakennuskoulussa mä kerron keinoja, mitkä oli niitä hyviä, ja tämän ansiosta myöskään ne ihmiset, jotka käytän koulun läpi ja haluaa tehdä sama homma kuin minä, niin niiden ei tarvitse tehdä 10 vuotta rakentaa. Ne voi tehdä 5 vuodessa, ne saa tupla nopeuden. Ne ei tarvitse kompastua samoihin kiviin, mihin mä kompastuin, koska mä kerron, että älä mene tonne, tee näin, älä tee noin. Eikä se on yksi syy, minkä takia mä olen kerkoskoulu. Mä haluaisin opettaa ihmiselle, että kuka tahansa voi tehdä tämän. Vittu, jos minä pystyn tähän, ei mulla mitään lahjoja, ei mulle annettu mitään. Hei, ota tuosta rahaa, tee tälle, ei mulla mitään annettu. Mä olin vittu, kun saatana 50 kiloa vittu mikkihiiri, kun mä menin salille. Ei mulla ollut lihaksia. Mä olin koulun pienin aina. Mä olin luokan pienin aina. Niin kuin, mä olin niin kuin ihan alta vastaava tässä hommassa. Mutta omalla työllä ja siellä päättäväisyydellä ja siellä intohimolla, että mä haluan joskus, että tämä mun ammatti ja mä ulkomailla asun näin, niin sillä mä pääsin sitä pisteeseen. Ja mä haluan kertoa sen myöskin kaikille muille, miten kaikki muutkin ihmiset voi tehdä. Eikä tervetuloa kehonrakennuskouluun, jos haluatte. Mutta miksi sä valitsit kehonrakennuskouluun? No siitä me itse käytiin Tuomon kanssa ekoissa podcasteissa. Kyllä. Taas paneudutte siihen samaan. Okei, tässä on tosi monen kysynyt sama asia. Tippejä kuttaamiseen. Mitä vinkkejä, jos sä niin kun alat, jos joku kysyy, miten mä pääsen kireeseen kuntoon? Sä voidaan vaikka kategorioida sillä, että normaali ihminen, niin kun, ei mikään kehonrakentaja, vaan semmoinen, tiedät sä, koti-isä. Mä haluaisin vähän tiputtaa painoa. Mitä vinkkejä mä annetaan sellaiselle ja mitä vinkkejä mä annetaan semmoiselle, joka on jo vähän bodannut, treenannut, haluaa vähän kireämpään kuntoon ylläpitää mahdollisimman suurta lihasmassaa. Mitä vinkkejä sä lähtisit antaa? Semmoisia perusvinkkejä ja ajatuksia. Oh my Jesus. Mulla on tullut välillä näitä viime aikana. Mulla on ollut PT-juttuja, niin kun oikeasti mä en ole niin hirveästi nyt noihin PT-hommiin edes perehtynyt. No, ruokavaliohan se perustuu. Ruokavalio on mulla yleensä...
Mulla on yleensä ruokavalio, monesti mä sanon sen, että ruokavalio on niin kuin oikeasti se on yksi, mikä pitää saada aika kondikseen. Ja sitten sen jälkeen lähteä katsoa sitä yleiskuntoa, mikä se kunto oikeasti on. Että niin et jos sus tulee, että sä meet vaikka tsekkaat, niin kuin mullakin on saattanut, että joillekin saattanut tehdä sen, että jos ne tulee vaan mun etävalmennukseen, niin voi olla, että saatan tehdä yhden niin kuin tapaamisen ja voi olla, että voi vetää vielä treenit siihen päälle. Et vähän se, että tietäisi niin kuin sen, että mikä se on, mitkä on lähtökohdat. Onko sillä tyypillä aikaisempaa jotain treenitaustaa vai onko se ihan niin kuin lähes kylmiltä, että se on oikeasti, niin kuin, nyt puhutaan just sellaiset ihmiset, joka on vaikka tosi niin kuin päässyt tukevaa kuntoa. Niin se, että onko sillä jotain aikaisempaa taustaa, niin nekin on niin kuin hyvä selvittää, mutta sitten jos niitä ei ole, niin sitten pitää vähän lähteä katsoa sitä, kartoittaa sitä kuntoa, että mikä se on se yleiskunto, millä sitä lähtee sitä, millaisella liikunnalla sitä lähtee sitä painoa pudottaa, että en lähde heti saman tien oikeasti silleen, että joo, nyt sä menet salille ja teet tätä ja tota ja tota ja tälleen näin. Mähän kävin sitä, tai yhtä PT-koulu, mitä mä kävin tuossa, niin sehän oli ihan pirun hyvä. Ja mua ottaa päähän, mähän otin siihen opettajakin tuossa yhteyttä, tässä kuukausi sitten kuulunut, mitä pitää varmaan soittaa sille, kun ei se vastaa sähköposteihin. Niin se hyvältä, oli hyvältä vaikuttaa, tämmönen hyvältä vaikuttaa. Vittu hyvältä vaikuttaa, joo. Mutta kato se, mä veikkaan, että siinä voi olla se, että kato se antoi mulle, kun silloin kun mulla puhkeisi toi ADHD, todettiin se, niin se oli ihan helvetin reilu. Se antoi mulle mahdollisuuden, kun mun ekat opinnot meni ihan päin persettä. Että opiskelusta ei tullut yhtään mitään. Ja sitten kun mä sain silloin ADHD, kun mulla oli se lääkitys, mä sain se kaiken avun ja kaikki, niin se antoi mulle uuden mahdollisuuden, jolloin se antoi mulle sen koko paketin, sen saman paketin, niin se antoi ilmatteeksi mulle. Että se antoi se sana, että yritän niin kuin. Ja sitten siellä vaan kävi sit loppumetreillä kaikki koejutut meni jotenkin silleen, että mä en ollut lukenut tarkkaan, miten mun olisi pitänyt osallistua niihin kokeisiin, niin sitten se koulukuusi niin kuin siinä. Mutta nyt, niin nyt kun on enemmän niin kuin saanut päätä kasaan ja kaikkea ja tälleen näin, niin olisi halunnut niin kuin hoitaa sen maaliin, kun se jäi kesken. No, mutta palataan se kysymykseen, niin mitä vinkkejä sanot rasvan polttoon? No mä voin sanoa sen, että sä valitset sun rasvaprosentin. Jokainen meistä valitsee itse oman rasvaprosenttinsa. Ihan oikeesti. Mm. Sä olet, mitä sä syöt. Jos sä oot läski, niin kato peiliin. Mm. Ei sitä kukaan muu ole sitä pulloa sun suulla, että mulla on syömishäiriö. Älä vittu musta. Syömishäiriö on isoin vitun vitsi, mitä kukaan vitun vammainen ihminen voi vittu itselleen sanoa. Se on oikein semmoista sääliä. Mä en vaan sitä syömä, nyt mun täytyy ahmia. Okei, sanotaan, että sulla on bulimia. Sä ahmit ruokaa ja sä laitat sormet kurkkuun. Haluatko, mä voin parantaa sun bulimian. Kuuntele tarkkaan. Älä ahmi ruokaa, älä laita sormia kurkkuun. Wow! Genius! Wow! Mä ratkaisin bulimian. Sä kontrolloit sitä itse. Ei, kyllä. Ei, mutta mun on pakko tohon. Mun on pakko tohon palaa. Kato, kun toihan ei lähde oikeasti. Se ei syömishäiriö, mitä tulee syömishäiriö, koska itse on kärsinyt kanssa syömishäiriöstä. On oikeasti kärsinyt tosi pahasti syömishäiriöstä. Ja tälleen näin. Niin se ei ole siitä kiinni, että mitä sä syöt, vaan se on oikeasti siitä kiinni. Se juontuu vitusti lapsuudestakin. Oikeasti jos sulla lapsuudessa on ollut oikeasti semmoisia ihmisiä, jotka on niinku moittinut vitusti sun ulkonäköä. Mulla oli oikeasti mun lapsuudessa vitusti niitä. Et mullahan oli esimerkiksi mun syömishäiriö meni siihen niin, että mun treeneissä ei ollut mitään kontrollia. Ei mitään, niin kuin, että mullahan tuli sen takia kaikki niin kuin, treeneistä tuli niin kuin, semmoisia pakonomaisia ja sitten mulle tuli just kaikkea ylikuntoa ja tälleen. Eli mä ahmin ihan hemmetisti. Mä saatoin, että mulla saattoi olla silleen, että mun faijan kanssa vietettiin iltaa ja sedän kanssa siinä ja ne otti esimerkiksi kuppia siinä ja mä olin teinipoikana, lähti ravintolaan, me oltiin ostettu hirveän määrä mättöä. Mä ahmin sen illan aikana, ne karkit ihan hirveällä vauhdilla, se oikeasti ihan hirveä kulho karkkiin. Ja sitten saman tien, kun ne lähti menee, niin mä aloin saman tien reenaamaan, että kaikki piti saada, että se kulutettuu. Että ei pystynyt, niin kuin minä hetkenä en pystynyt syödä mitään isoja määriä. Mä en ole oksentanut mitään ulos, mutta usein kaikki tommonen niin kuin syömishäiriö ja tommonen, niin ne saattaa johtua, tosi moni johtuu sieltä lapsuudesta. Se ei johdu siitä, että ne on ajautunut siihen, koska mulla mun perheen sisälläkin on esimerkiksi henkilö, nimenomaan nyt semmoinen henkilö, joka oikeasti koki tosi huonoa oloa, niin, jonka takia se oikeasti haki. Sano, minkä takia sitä hommaa ei ratkaista sillä, että lopeta se. Sä itse laita se suuri. Selkä itse kurri. Samassa, jos sä oot narkkaa, sä vedät tälleen, niin mulla on narkkaamishäiriö.
aah, no ei mitään, sit narkka, ei. Lopeta se. That's it. Wow. Niin, mutta kun joskus tarvii, tietysti... Be the fucking man, man the fuck ei, up. Mutta jos, niin, ei, mutta kun, se, että sä tarvit joskus sen tukiverkon, se ei riitä vaan, tietysti se, että... No se tukiverkko ei sitä, että niin, ei heittää sun. No ei se mitään, Maija, niin se sulle siemisellä. Ei. Sä pitää olla fuck you, älä vittu laita sitä paskaa sun. Älä ole tuonne vittu löysä paska, älä ahmi paskaa. Vittu, haluat sä olla noin vittu löysä kuulla? Ihan oikeesti. Tätä mä sanoin siinä alussakin siitä pikku tytöstä. Sä itse kontrolloit sun omaa elämää. Mä en tajua, kun ihmiset sanoo, että mä en pysy siihen, koska mä en sitä, tätä, tota. Ei, kontrolloi itse, sä itse kontrolloit sun syömistä. Jos sä pysty itse omaa ajatusmallia ja omaa käden toimintaa tehdä, niin mihin vittuun sä muka pystyt elämään? Ihan oikeesti. Sä et voi päättää, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Sä et voi päättää, sammuuko sykkiikö sydämessä vai ei. Ainut asia, mihin sä voit vaikuttaa, on sun oma mieli. Ja sun mieli vaikuttaa siihen, mitä sä toteutat. Tyhmin asia, mitä on vittu syömiseen. Kyllä mä tiedän kanssa, että sitä on joskus itsekin ahminut ruokaa, mutta se on selkäranka. Kaikki ihmiset valitsee itse oman rasvaprosessin. Se on tyhmintä, että no mä oon läski sen takia, kun mulla on syömiseen. Ei sä oot läski, kun sä oot sen takia, kun se on niin vitun laiska paska. Itse kurta pieni pullahiiri. Näin se on. Ei, mutta sä tiedät itsekin sen, niin kun puhutaan nyt niin kun, yleensä, mitä tulee syömishäiriöön. Niin, et, jotkut ajautuu jo siihen, saattaa ajautua tavalla kuin toisella. Mutta mä meinaan sitä, että kun sä tiedät itsekin, kun saat olla puhuttu, kun sä sanoit, että on ollut joskus sullakin silloin kauan sitten masennusjuttuja, niin yleensä siihen juontuu jollain tasolla masennus. Ja yleensä se on, minkä takia se ihminen ajautuu syömään esimerkiksi hirveitä määriä. Siitä saa dopamiini, saa mielihyvä siitä, se on sama kuin narkkari. Just, nimenomaan. Tämä, sä oot narkomaani mun mielestä, että syömishäiriö. Mutta mieti oikeasti, laajamittaisesti, niin kun, jos se ihminen olisi esimerkiksi sen perheessä, leikitään, että siinä perheessä olisi vaikka 3 lasta, ja kaksi lasta saa niistä kaikkein eniten huomioon, ja sä oot se yksi lapsi, mikä ei saa ikinä sitä huomioon, jolloin se hakee sitä hyvän olon tunnetta esimerkiksi just siinä syömisellä ja sokerilla ja kaikella. Ja hakee ehkä jollain tavalla myös sen jälkeen, kun se alkaa lihoamaan, niin hakee sitä voivottelua ja päähänsilittelytyyliä, jolloin se tulee huomioiduksi. Mutta mieti oikeasti, jos se ihminen otettaisiin huomioon samalla tavalla kuin 2 ihmistä, vaikka Matti ja Jukka. Ja tämä Teppo otettaisiin, tämä 3. kaveri, niin otettaisiin kaikki yhtä lailla huomioon. Ei olisi tällaista ongelmaa, koska se aika moni tuommoisista paskoista jutuista juontuu lapsuudesta. Mä en rupea mun juttuja avaamaan enempää, enkä halua sosiaalisessa mediassa kaikkea avaakaan, mutta mulla on oikeasti mun itselläni aika paljon tällaista kyseistä paskaa mun elämässä, jonka kanssa mä oon joutunut aika paljon painiin. Ja jonka takia mä joudun aika paljon painiin tänä päivänäkin mun ulkonäön kanssa koko aika. Mulla on ulkonäköpaineet jatkuvaa syöttöä, koska mua on oikeasti, mulla on mun läheinen ihminen jopa sanonut mulle, että miksi sä oot noin vitu luuranko, miksi sä et tee mitään? Vittu, sit kun mä teen itsestäni tällaisen vitu sikaniskan, niin sekään ei kelpaa, koska mä oon niin vitu niin se gorilla. Niin mikä kelpaa? Milloin kelpaa? Mut kato, niin, tätä mä meinaan. Mä ymmärrän tuon, että niin kun rakkauden puute, sen mä ymmärrän, niin kun, se on iso, sen mä hiffaan. Mutta kuinka vitun tyhmää, voi olla, että jollain on tarvetta todistaa itseä vaikka isälleen, äidilleen, näin saada se hyväksyntä, mutta onko mitään tyhmempää, että sä elät ja toimit, sä satutat omaa kehoas sen takia, koska sä oot niin huolissaan, mitä joku toinen ihminen sinusta ajattelee. Esimerkiksi, jos mä sanon, että kaikki ylipainoiset läskikasat on ihan vitun luusereita, ja joku suuttuu siellä nytten, ja joku lähtee sieltä tällä hetkellä henkselestä irti, vittu toi testitimo haukku läskejä ja kaikkia, niin mietipä tarkkaan. Sä annat oikeasti jonkun vitun testotimon sanoman, vaikuttaa sun elämään, sun mielentilaan ja sun ajatusmalliin ja sen jälkeen myöskin toimintaan, mitä sä aiot tuhota sun omaan kehoon. Onko mitään tyhmää, että sä yrität todistella? Mua ei voisi vähempääkään kiinnostaa, mitä kukaan ihminen, ehkä mun tyttöystävä, mun isä, mutta mua olisi vähempääkään kiinnostaa, mitä joku Maija-Liisa sanoo musta, mitä joku Erna Huusko sanoo musta, mitä PT Vatanen sanoo, mua ei voisi vähempääkään kiinnostaa. Mä en elä täällä planeetalla. Mä sanon loppuun, mulla on kunnon räntti mennessä. Sorry. Vedetään loppuun, saatana. Mua ei voisi vähempääkään kiinnostaa. Mä en ymmärrä, kun ihmiset on niin huolissaan siitä, että mitä muut ihmiset heistä ajattelee. Mitä vitun väliä sillä on? Jos joku... Tuomo kamalla frendi, mutta sanotaan näin. Sanotaan, että Tuomo ajattelee, Timo on tyhmä. Timolla on pieni pippeli ja Timo on homoseksuaali.
Millä tapaa se vaikuttaa mun elämään? Vaikuttaako se mun pankkitilisaldoon jotenkin? Vaikuttaako se jotenkin mun treeneihin? Vaikuttaako se jotenkin siihen, kuinka paljon pillua mä saan mun muijalta? Mihin se vaikuttaa? Vaikuttaako se, lennäkö mun ulos mun kämpästä sen takia, kun tuo mä ajattelemaan homoseksuaali? Mihin se vaikuttaa? Ihmiset on niin huolissaan siitä koko ajan, mitä joku toinen sanoo tuolla. Ja loukkaantunut, ottaa siis itsestään itsensä, että mä haluan uhriutua. Ja mä en ymmärrä, miksi ihmiset niin kuin, luo koko oman maailmankuvan sen ympärille, mitä muut heistä ajattelee. No toi ajattelee varmaan, että mä oon tosi pieni, sen takia mä voin mennä salille treenaamaan. Ai sä et voi mennä salille treenaamaan, kun sä pelkäät, että joku ajattelee, että sä oot pieni. Mitä vitun väliä? Jos sä oot joku satanen 50-kiloinen mikkihiiri, sä meet kuntosalille. Ensinnäkin, älä kuvittele, että sä oot niin tajunomainen ja niin tärkeä ihminen, että ketään voisi vähempääkään kiinnostaa se. Okei, sit mietitään, että jengi kiinnostaa. Ja kaikki ajattelee, että sä oot pieni ja vitu surkea ihminen. Mitä vitun väliä silloin? Mennään vielä pidempään. Kaikki vitun ihmiset tulee sieltä salilta, ne pyörittää ja piirittää sut sen sun penkkipunnerusalustan. Ja sä punnerat 50-kiloisena mikkihiirinä pelkällä tangolla 10 toistoa. Ja kaikki nauraa ja osoittaa sua sormella. Mitä se vaikuttaa sun elämään? Vaikuttaako se sun pankkitilisado? Vaikuttaako se siihen, kuinka paljon pillua saat sun muijalta? Vaikuttaako se jotenkin sun syömiseen? Vaikuttaako se sun... Ei! Sillä ei mitään väliä. Mitä miksi sun pitää olla huolissaan, mitä ne tekee? Mitä ne sanoo? Mitä ne kuvittelee susta? Suurin osa ihmisistä, mulle naurettiin! Vittu, sä oot tyhmä ihminen, jos oikeesti elät näin! Miksi ne vittu antaa toisen ihmisen ajatuksen reagoida luorassa koko maan? Mä en voi enää mennä salille, kun näyttelen, mä oon ihan pieniä paska. En mä voi kun mennä salille, kun mä oon liian läski. En mä voi mennä tuonne juttelemaan tuolle naiselle, kun mä ajattelen, mä oon ruma. Eikö niinku... Sä luot itse tämän sun maailman, sun elämän, sun energian, sun fiiliksen, kaiken itse. Sun omilla ajatuksilla, sun täytyy kontrolloida sun omaa päätä. Siis sun oman päällä ajatuksella, omilla mielillä, sä pystyt luoda ihan mitä tahansa. Sä pystyt luoda vittu ihan mitä tahansa. Mut jos sä oot silleen, mua säädettiin koulussa homoksi, kun mä olin vitosluokalla, ja nyt mä menen puhuttaa muussa. Niin kun, mä oon vähän siinä vaiheessa silleen, niin kun... Hienoa, no niin. Okei, sä oot lammas, sä oot rataspyörä, niin fucking do that shit, I don't give a fuck. Mut ihan oikeesti, niin mä en ymmärrä, miksi ihmiset luota. Ne on niinku niin, ne on illuusia. Ne on ihan semmosia nukkeja, mitä vaan liikutellaan tuolla saatana. Niin kuin, mä en hiffaa. Mitä vitun väliä sillä on, jos Testotimo sosiaalisessa mediassa sanoo, että vittu syömishäiriset ihmiset on vittu naurettavia pellejä. Ja sit kaikki menee naisten huoneelle. Ja kaikki loukkaantuu, uhriutuu, ja ne pilaa päivänsä, ja ne kommentoi muiden anonyymien ihmisten kanssa, joita ne edes tunne. Eikö se on se vauva.com? Ei, kyllä musta jutella naisten huoneemaa siellä, vittu legenda tällä hetkellä. Nyt ne vaan loukkaantuu ja jauhaa sitä ja koittaa saada huomioon sun muuta. Ihan vittu, niin kuin, että mä vaan nauran siinä vaiheessa, että Jesus, ai te haluatte mieluummin kuluttaa teidän elämän ja teidän energian siihen, että menette lässyttämään, kiitisemään, mustuttamaan, mitä kun Testotimo sano yleisesti jostain syömishäiriöstä, että menette sinne mustuttaa ja lässyttää, ja te kulutatte energian siihen. Jos te kuluttaisitte energian, sen energian, tai edes vittu 10% siis saatana sepsistä syödystä energiasta oman elämän kehittämiseen, niin te saattaisitte ehkä saavuttaakin jotain elämässä. Tai ihan ihmiset on ihan vittu sokeita nykyään mun mielestä. Mä en vittu hiffaa tätä. Vittu mikä räntti, mä oon ylpeä tosta. Mut mun on pakko sanoa tohon noin, että just... Sä oot oikealla jäljellä siinä, että oikeasti jos joku nyt katsoo sun ränttäämisen ja se triggeröityy siitä, niin siinä kohti, kun se ihminen triggeröityy siinä siitä niinku asiasta, niin siinä kohti se on oikealla jäljellä, jos sä triggeröidyt siitä, koska silloin sä triggeröidyt aiheesta, josta puhutaan myös tietyllä tavalla totta. Ja kukaan muu ei tee sitä muutosta sun puolesta kuin sinä itse. Exactly. Oikeesti. Ota, mä paussin. Niin kun... Sano tosi hyvä, mä haluan täydentää ton. Jos sä loukkaannut jostain tommosesta asiasta, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että se on totta ja sä tiedät, että se on totta, mutta sä et halua hyväksyä sitä. Koska se olisi valhetta, juuri sä olisi tämä. Mä en ole samaa mieltä. Se olisi vaan niin kuin water under bridge. Sen takia ihminen triggeröityy yleensä jostain asiasta, koska se osuu naulan kantaan yleensä täysin. Silloin se ihminen triggeröityy siitä. Eihän niinku, jos se ihminen olisi silleen, että nauraistyyli, niin se on silleen, että se ei vaikuta siihen millään tavalla. Mutta jos se oikeasti triggeröityy siitä, niin silloin ollaan oikealla jäljellä. Eli te kuuntelette, te jotka nauroitte niin... äsken tuolle mun raivoamiselle, hienoa. Te jotka vedätte tälleen sen hernettä nenää, olette tunteissanne, niin kuunnelkaa Tuomoa. Niin.
Se on oikeasti, tiedän omastakin kokemuksesta. Se on ihan turhaa. Niin kuin, mä oon ollut ennen semmoinen, että mä oon seurannut sivusta niin kuin ihmisiä, jotka on oikeasti saavuttanut elämässä niin kuin oikeasti unelmia. Ja mä oon ollut siellä, että niin vittu, toi tekee tällaista paskaa. Et, miten se oikeasti voi tollaista tehdä? Toi niin, no mitä mä sen sijaan teen? Mä oon tietokoneen toisella ruudulla tai puhelimen ruudun takana ja katson sitä tyyppiä silleen, kun se elää unelmaa elämää ja itkee inisen oikeasti kattoakseni sitä, mitä mä haluaisin itse elää. Niin johtaako se mun ininä ja se mun oikeasti avautuminen ja inhoaminen niin kuin siihen, että mä saavuttaisin sitä unelmaa? Ei, vaan sen sijaan, kun mä katsoisin sitä tyyppiä, wow! Jumalauta, toi tekee just tota, mitä mä haluan tehdä, ja mä haluan päästä just tohon samaan, johon se on päässyt. Et ei mitään muut kuin oikeasti ihan hirveät respektit tolle jätkälle, arvostan. Haluan itse tavoittaa ja saavuttaa ton saman. Tällaisella asenteella, kun sä olet, niin sä tavoitat sitä sun unelmaa, mutta jos sä oot sillä asenteella, niin vittu, nyt toi paska vittu haukku tuolla oikeasti kaikista syömissä häiriössä olevia. Vittu pulla, mutta vittu jos minä syön täällä ruudun takana tätä pullaa, onko se vittu sun elämästä pois? Mä nyt syön tätä sipsipussi. Mun äiti kävi just ostaa tämän sipsipussi mulle, että mä pääsen taas kommentoimaan teille ja kirjoittaa paskaa tänne. Mulla on ES-sääkin tässä nää oikeasti 12 tölkkiä tässä sivussa, että mä voin valvoa koko yö ja kirjoittaa sen, kuinka kommoite on. Sen takia niissä on niin paljon kirjoitusvirheet, kun niiden sormet on niin rasvasin sit sipsien syömisestä, niin se menee aina hutin sit näppäimistä, saatana. Siis mulla tulee, mä arvostan oikeesti Brendan Fraseria. Mä tykkään sit näyttelijästä. Se on tehnyt hyvin. Alkuperäinen muumio-näyttelijä. Tää mikä jahtas näistä muumio-leffoista. Mä dikkasin siitä oikeesti. Ja mä en tiennyt sitä silloin, kun se teki tän kyseisen leffan. Mikä tää nyt on tää uusi elokuva, mikä se tuli, joku elefantti, mikä helvetti se on se? Ota, mun on pakko äkkiä tsiika. Mä otin sen esille meinaan tos noin, ja se voitti Oscareita. Muutas, Brendan Fraser, mikä se uusi leffa oli? Tää The Whale. Valas, kun se on syönyt itsensä niin kuin ihan törkeä isoksi. Mä en pystynyt katsoa sitä elokuvaa kokonaan, koska mä oon katsonut niin paljon lukemattomia kyseisestä aiheesta olevia dokumentteja, missä ihminen on oikeasti syönyt itsensä kirjaimellisesti joku 500-600 kiloiseksi tyyliin. Ja tälleen näin. Ja se, että Brendani varmaan osittain halusi tehdä tuo elokuva myös sen takia, että se itse kärsi tosi pahasti masennustiloista ja se oli ajettu vähän sellaiseen, tiedätkö, huonoihin olotiloihin, ja se itse tajusi sen, että se on syönyt itseänsä huonoa kuntoa. Kunnes se sai oikeasti tsemppaavia ihmisiä ympärille, ja ne oli silleen, että me rakastetaan sua, me halutaan sut takaisin niin kuin pinnalle, että me halutaan oikeasti, että sä oot ihan helvetin hyvä näyttelijä. Kunnes se lähti pudottaa painoa, ja se teki tuolla leffalla ja muun muassa nyt elokuvadebyyttiinsä ja kaikkea, ja nyt se on sanonut, että se aikoo tehdä muumio nelosenkin tässä näin. Ja ne on ollut Dwayne Johnsonin kanssa vissiin, mitä mä ymmärsin, niin ne on ollut tosi hyviä ystäviä, että se on auttanut joskus Brendanin, Dwayne Johnsonin pinnalla. Ja tälleen näin. Mä en niin kuin, toi leffa nyt kun on otettu niin kuin, tosi voimakkaasti esille silleen niin, että toki hyvä rooli suorituksia ja tälleen näin, niin en mä tiedä, jaksinko mä katsoa 2 tuntia, kun tyyppi syö jotain chickenia oikeasti jostain purkista ja vetää sipsiä ja kirjoittelee. Kaikissa näissä leffoissa, missä on semmoista niin kuin, tosi paha narkkarimeininki. Esimerkiksi, ootas, mikäs tää oli? Tää leffa, suomalainen elokuva, ootas. Rööperi. Rööperi. Toi Peter Franzen. Joo, mulla tekee tosi pahaa ne kohtaukset, mieli katsoa sitä. Ja sama on sitten ollut näitä tuota Render Spotting ja sun muita, tiedätkö, niin mä oon myöskin ollut töissä niin kuin, paikassa, jossa on narkkareita paljon. Mä oon nähnyt sitä niin kuin, ihan niin kuin silmillä, tiedätkö, sitä touhua, että ne oloi sun muita, tiedätkö. Mua suorastaan oksettaa se niin pahasti, ja mulla tulee sama fiilis, kun mä näen jotain oikeasti ihrapossuja syömässä tuolla jotain mäkkäriä. Mä näen se ihan samanlaisen. Mä näen, ne on ihan yhtä arvottomia ihmisiä mun silmässä. Niin kuin, anteeksi, mä sanon näin joku loukkaantumista. Mulla tulee vaan paha olo. Mutta
Niin. Joku voi ajatella musta samalla niin tavalla, ainakin fuck, jos on vittu toi älyttävä, toi mitä vittu steroideja, vittu pumppaa, vaan eikö se ole mitään muuta tekemistä. Mä ymmärrän, jos joku ajattelee ihan samalla tavalla, ei mä olisi vähän kiinnostaa. Mä vaan sanon sen, että mulla tulee ihan vitun paha olo, mun ajatusmaailma, miten mä haluan elää ja mitä mä uskon kehon ja näin kaiken näin. Niin ja sit kun jokainen oikeasti, jos nyt joku haluaa olla siellä ruudun toisella puolella lihava, ole. Se ei ole, me ei oteta sitä, me ei oteta sitä. Mutta älä tuu lässyttää, älä tuu musta. Ja mä oon nyt tämmönen koskaan. Niin. Ei, niin. Sä itse teit tuolla. Niin sama nimenomaan. Niin kuin, sama niin kuin oikeasti, totta kai muakin ahdistaa ja tälleen näin niin kuin katsoo, että jos joku niin kuin oikeasti on ajanut itsensä semmoiseen huonoon pisteeseen ja satuttaa omaa kehoa ja tälleen näin. En mä myönnä, että mekään nyt terveellisesti tehtäisiin, kun me piikitetään kehoa tavaraa. Että et joku nyt ajattelee, että lyötte, mitä te olette tällaisia vittu testopäitä, te lyötte nyt vittu hormoneja kehonne. Kyllä me tiedetään se. Ei mekään tehdä siinä välttämättä hyvää meidän kehollemme, mutta me kumminkin syömme terveellisesti. Me eletään muuten niin kuin meidän elämäntavat on terveelliset elämäntavat ja tälleen. Mua niin kuin oikeasti, mua välillä niin kuin, suoraan sanottuna vituttaa niin kuin se, että vaikka joku heittäisi läppää, koska tämä on meidän elämänvalinta. Jos meille tulee joku sanoa, me ollaan vaikka jossain bileissä tai tällainen, meille tulee joku sanoa, vitu lihapää. Niin kuin, hei, mulla on nimi, mä oon Tuomo. Että ei mua kutsu mikään mun kaveri lihapääksi mua, niin kuin, tai se on vitu sikaniska. Siis niin kuin mua ärsyttää, niin kuin, että leimataan tällaisia, että se nimi, että miksi se voida kutsua oikeasti ihmistä. Jos sä menet johonkin juhliin, sä esittelet, että mun nimi on Timo, sitten jengi on silleen, että okei, moro Timo ja tällainen. Ei tunnu olettamassa sit silleen niin, että sä oot se illan aikana viettämässä siellä iltaa. Sitten se on vähän, no niin, mitä lihapää vittu. Siis silleen, kyllä siinä kohti on silleen, että okei. Okay. Ei, mä oon vaan siinä mielessä, että niin kuin mä sanoin, että jos mä olisin jotakin kiinnostunut, niin mä seuraisin sit ehkä Instagramissa näin. Että jos joku sanoo mulle, niin en mä niinku vietä aikaa, niin ei mua, se on arvo, en mä niinku, ei mua kiinnosta. Ei mua niinku, että jos joku... Mä meinaan vaan sen, että mä en edes ajaudu tuollaisiin tilanteisiin, koska jos tulee tuollainen tilanne, niin mä niinku, että lihapää, se katoo mun silmistä. Mä en näe sitä tässä planeetassa enää. Se haihtuu. Mä näen sen läpi. En mä kuule sitä. Mä en reagoi millään tapaa. Ei mua voisi vähänpäkään liikuttaa. Mä en tiedä, kuka sä oot. Mua voisi vähänpäkään kiinnostaa. Mä en kiinnostunut siihen, mitä sä sanot. Mä menetin kiinnostuksen suhun täysin. Mä oon aika raaka, ja mä voin sanoa tämän. Et mun äiti lähetti mulle tyhmän viestin. Se on tehnyt sen kaksi kertaa. Mä oon blokannut sen WhatsAppista ja somesta puoleksi vuodeksi. En mä nyt jaksa sua poistua mun elämästä hetkeksi aikaa. Koska se on mun äiti, niin mä poistan sen jossain vaiheessa, kun mulla on taas enemmän energiaa ja jaksamista. Jos sä vaan sanoit, että mä en tykkää, että sä käytät steroideja. Pois. Tälleen mä reagoin. Mä luon itse oman maailmani. Tää kuulostaa aika raalle. Kyllä. Mut hei, en mä jaksa pilaa päivän ja ottaa sille, että no nyt mun meni päivä pilalle, kun joku ihminen on ottanut tyhmän viestin ja sanoi musta tyhmästi, tai niin kuin, hei, toimikaa tälleen. Tätä mä menen silleen, että jos sä oot penkkipunneltamassa siinä ja kaikki nauraa sulle. Mä en näe niitä ihmisiä. Jos ne nauraa mulle, kun mä sanoin, en mä näe. Ei ne katoa. Ne katoa mun maailmasta. Niin. Ja mä meinaan sitä, että tiedät sä sen tilanteen, niin kuin sä ymmärrät sellaisen tilanteen, että sanotaan, että sä oot pikkujuhlissa. Oikeasti, että se on pieni tila. Että siellä ei ole paljon porukkaa. Silleen, että siellä on vaan muutamat hassut ihmiset. Sitten sieltä tulee se yksi ja sama ihminen, kutsuu sua koko aika sille jollain tietyllä nimityksellä. Sitten sä sanot silleen, että hei vittu, lopeta jo, tiedätkö, että toi ei ole enää niinku hauskaa. Että mulla on niinku oikeasti nimi, joo, tää on vaan vitsi. Sitten sanot, tiedätkö, kun, niinku, että sä joudut oikeasti sanoa sille jossain kohti silleen, että sä oot ihan nobody mulle, että en mä jaksa jutella sunkaan, että suksi vittuu siitä ihan kirjaimellisesti. Et, tiedätkö, kun toi loukkaa, tiedätkö, mun tunteita, niinku, että mun fiiliksi, koska mulla on nimi, mä en ole sulle mikään lihapää, mä oon esitellyt, mä oon kertonut, kuka mä oon, niin onko sun pakko niin kutsua, en mäkään sua kutsu, jos ihminen olisi vaikka pyörä, niin en mäkään kutsu sua, että vitun tantta, tai ilmalaiva vittu, hei. Hei ilmalaiva, tuutko juttelee munkaan, mennäänkö röökille vihdoin? Tuutko sitä lihapään kanssa juttelee ilmalaiva tonne noin? Niin kuin. Ihan sama. Niin kuin, pitäisi niin kuin ajatella myös sitä, että niin kuin oikeasti, jos jollain on elämän valinta, oli se sitten kehonrakennus, on se sitten oikeasti se ihminen valinnut elämän valinnaksen, että se on oikeasti tykkää olla lihava tai pyöreä, jne, niin me kutsuttaisiin toisiamme aina nimillä.
eikä se vaan silleen niin, että kutsutaan jollain niin kuin vitun typerällä nimityksellä. Niin. Jep. Käytöstavat. Niin. Kuuluu käytöstapoihin. Niin. Otetaanko vielä viimeinen kysymys? Mun mielestä tässä on yksi hauska kysymys. Joo. Mitä tekisitte, jos sinun muijaa ahdistelisi joku iso kaveri baarissa? Mä voin sanoa, mitä mä toimisin. Kategoria, miten se ahdistaa. Eli mä ollaan baarissa, Mellu menee vaikka baaritiskille, ja joku menee sinne vähän jotain, juttelee ja puhuu sille ja lirkuttelee tai mitä ikinä. Mä reagoin millä tapaa. Mä ehkä saatan katsoa sivusilmällä, jos meillä on vinkkaatus tänne, mä hoidan sen. Mutta jos joku menee vaikka yrittää iskeä mun muijaa tai tälleen, niin en mä mene sinne, joo, se, hei, sä iske mun muijaa, mä menen saa turpaa. Ei voi vaipaa, koska sen tyttöystävän täytyy itse, ihmisen täytyy itse osata hoitaa näitä tilanteita, koska niitä tulee. Jos sä oot hyvän näköinen ihminen, mä tiedän, että Mellu iskee varmasti täällä jatkuvasti Brasiliassa. Katon, tiedät, se on aika eksoottinen ihminen, sama asia kuin kaunis brasilialainen tulisi Suomeen, niin siellä olisi kaikki lähdet. Niin me ollaan aika eksoottisia. Sama tapahtuu myös mulle. Meidän ei tarvitse mennä suojelemaan omaa reviiriä, vaan sen henkilön täytyy osata hoitaa se tilanne itse. Mutta jos joku ottaa mun kiinni mun muijasta, ja mun muija on se päästä irti, jos se reagoi. Tietysti siinä vaiheessa sitten mennään sille, että kannattaisi päästä irti. Nyt on heikolla jäällä. Tietysti mä menen sinne. Opettaisin varmasti sille brasilialaiselle siinä vaiheessa aika paljon suomen kieltä. Nyt kannattaisi jumalauta päästä irti. Siinä vaiheessa, kun mä sanoisin, että tolleen suomeksi, mä luulen, että se ymmärtää. Tiedätkö? Mä luulen, okay. mä luulen että ymmärtää siinä vaiheessa. Kyllä. Mutta onko sulla ikinä käynyt sellaista tilannetta, niin kun, että puhutaan, niin mulla on ollut elämän aikana sellaisikin tilanteet sitten, että on joutunut oikeasti järähtää tyypille, että on ollut just joku tämmöinen kähmimistilanne tai sitten muuten niin totta kai antaa mimmi hoitaa itse tilanteen, niin kuin, että pitää osaa se puhua ja on sanonut mulle muun muassa, että ei sun tarvitse tuolla tulla tilanteesta, että kyllä mä osaan hoitaa, niin kuin, että se on eri juttu sitten, että jos käy kiinni tai jotain. Mutta onko se ollut ikinä sellaista tilannetta, että sä oot sanonut vaikka jollekin, tiedätkö, että sä oot ollut naisessa kaassa ravintolassa ja sitten sä oot tullut joku mimmi oikeasti, niin kuin, lirkuttelee. Sitten sä oot sanonut sille niin kuin nätisti tyyliä, että joo, että mä oon parisuhteessa ja bla bla bla, että hauskaa iltaa sulle ja tälleen. Sitten se silti yrittää sua, että sä oot sanonut sille muutama otteeseen. Niin onko sulla koskaan sellaista, että niin kuin sellaista tilannetta, että sä oot sanonut mimmille, että nyt on oikeasti sellainen tilanne, että vittu hakkaa jätä mua rauhaa. Että, niin kuin, että voit sä tehdä asialle jotain. Niin mulla on ollut kyllä joskus joku tämän tyyppinen tilanne. Ei mulla Suomessa ole. Ei kun ajatellaanko täällä on, mutta Suomessa joskus on ollut tommosia. Niin, niin Suomessa, niin. Mutta ei, joo. En mä tiedä. Ei ole silleen, tai no, onhan noita jotain stalkkareitakin ollut, mutta. Ja sitten oli joskus joku semmoinen hieronta-asiakas, kun mä hieroin. Niin mä aina nimitin sitä mersunaiseksi, koska siellä oli, se oli kuin parakas 40-vuotias nainen. Sitten siellä oli aina siellä lompakko, se oli iso lompakko, ja se pulkotti, ja mä tiedän, että se tarkoituksellisesti jätti hirveän nipon 50-sen oikein turpos sieltä läpi. Vähän niin kuin, että se näytti, että sillä olisi käteistä, jos niin kuin tässä olisi jotain. Ja sitten se aina kysyi, no mitäs muita palveluita sulla on? Se aina kysyi, mä tiedän tasan tarkkaan, se otti aina sille heti aluksi, kun se tuli, niin rinnat paljaaksi, ja tiedätkö, niin kyllä mä tasan tarkkaan tiesin, mikä se homma niin kuin oli, ja se kävi se useamman otteeseen, mutta Ei mulla ole semmoista, niin kuin, että ongelmaksi olisi mennyt tai ei olisi ollut ikinä, että mä olisin joutunut oikeasti mennä väliin sanomaan jollekin niin kuin miehelle, että nyt panu vittu mun muija luota, että ei ole ollut kyllä. Ei mullakaan, en mä ainakaan sanonut rehellisesti ääneen mitään. Paitsi semmoinen oli tuossa vähän aikaa sitten Brasiliassa, me oltiin siellä karnevaaleissa ja sitten oli vitun monen ihmisillä ja joku mies näki Mellun ja taas ihastui siihen nopeasti. Sitten meni ottaa Mellusta kiinni ja yritti, hei sä oot tosi kaunis ja näin yritti jotain lirkutella. Mellu ei niin kiinnostanut yhtä, se vaan jatko kävely. Mä näen sen tilanteen. Sitten meidän ystävä, joka on aikuinen 40-vuotias nainen, niin se vaan meni sanoa silleen, että hei äijä, että tällä ihmisellä, tää naisella on miesystävä. Ja se on aika vitun iso kokonaan, ja se on tuossa takana, että nyt kannattaa olla varovainen. Se on, älä, mitä nyt hölmö nyt. Se meni sen väliin, koska se ei halunnut, että mä ilmeisesti, että kato, reagoisin, että mä näkisin jotain tilannetta. Se meni äkkiä sinne, älä vittu, ettei vaan, koska me sanotaan sitä meidän Brasilian äidiksi, se on semmoinen niin luottohenkilö täällä, joka niin kuin auttaa meitä monessa asiassa, niin se ajatteli, että ei vittu, se on Timo lähtenyt kilipäissään, että jotain. En mä ole ollenkaan semmoinen, niin. Että aika, niin kuin mäkin olen ovella ollut ja vartijana, niin aina niistä selviää puhumalla, tai ylipäätään semmoisella auktoriteettisella, että jos sä menet, hei voisit sä olla please puhumatta tolleen, ei se toimi, mutta jos sä menet silleen, hei, nyt riitti, niin
tiedätkö, auktoriteetillisesti menet siihen, niin sillä selviää aika pitkälle. Mut semmoset oikeesti, mä sanotaan vielä tähän, niin semmonen mulle aikanaan sellainen parisuhde oikeesti, missä ihminen turvautui aina muhun. Se hakeutui itse aika lailla ongelmiin, ja sit se oli silleen, joo, sinne ei kannata koskea muuhun, että mulla on isokokoinen mies. Ei mä tiedän, vittu, mulle tulee ei, toi on vittu, päästä, toi on vittu myrkyllistä. Joo, joo, sit mulle tulee hetken päästä joku sanoa silleen, että niin, että oot sä tää äijä, ja sit silleen, että niin, mitä vittu tässä on, niin kuin, että, tota, niin, että joo, joo, se sanoo, että joo, että sä teet tolleen tälleen, ja sit on silleen, että sä oot ite tiedätkö siinä silleen, että vittu tässä tapahtuu, niin kuin. Niin toi on, niin, kuin, toi on niin, niin paskaa, mitä sä voit tehdä parisuhteessa niin kuin oikeasti, että sä turvaudut sun miehees sillä verukkeella, että sä käyt aukoon naamaa jollekin ja sit sä sanot, että joo, mulla on isokokainen äijä, että se pitää sua dunkkuu ihan vitsi, just niin. Vitsi, mulla tulee ihan flashback, että mulla on ollut tommonen just, ootas nyt, vitsi, mikähän se tilanne on ollut? Ei se varmaan ole ollut mut naisystävä mitenkään, mut hetkonen. Jossain tilanteessa mä mietin kanssa, niin että joku yritti... Varmaan joku frendi tai joku friendin frendi, koska mulla on ollut tommosiakin tilanteita. Ja jotenkin mua yritettiin, mä muistan jonkun tommosen tilanteen, että mua yritettiin oikein, niin että et, ei kun mä tunnin tän Timon tai joku tällainen. Sitten mä olin silleen, että hei, mä en liity tuohon mitenkään, täällä ala vetää mua. Niin. Sitten, niin kuin, että, joku tämmöinen tilanne, mulla on oikein niin kuin, mä muistan vaan sen tunteen, tiedät sä, niin kuin, että silleen, niin kuin, nope. Siinä kohti tulee tietysti sellainen fiilis, jos joku tietysti tämmöinen wannabe-friendi yrittää keulia sulla, niin siinä kohti tulee sellainen fiilis, että vedänkö mä tota dunkkuu ihan just eikö, nyt sit, ja sit heti. Sitten vaan sanoa, hei, niinku... tämä tilanne 1-1, että voitte tapella keskenään, mä ollaan liittyy tähän, niin katsotaan vierestä. Pidetään peli reiluna. Kyllä, kyllä. Kyllä. Se on muuten hienoa, tietysti, koska täällä on se ongelma, että jos seurataan tappelua, sieltä tulee aseita helposti, sieltä tulee nopeasti aseet, sieltä tulee puukko, sieltä tulee pistooli, sieltä, niin kuin, se on täällä paha, se on tosi paha. Suomessa sulla tulee snaggerilta riitaa. Sä tiedät sen aika lailla, että okei, me ollaan suomalaisia miehiä, okei, sit tapellaan ja sit kun toinen tippuu, se on siinä. Ei ole enää täälläkään. Eikä? Ei oikeasti. Se on alkanut mennä oikeasti täälläkin kantaa jengi kättä pidempään mukana. Täällä on oikeasti jengi alkanut kantaa puukkoa ja on alettu kantaa tykkiä ja kaikkea. Tää on mennyt täällä ihan samanlaiseksi tyyliin. Ei vittu. Alkanut pikkuhiljaa menee. Joo, on. Ja sitä on nyt tullut aika paljon vastaan, tuli tuossa ovellakin, että milloin kelläkin oli ottaa tykkiä matkassa sun muuta. Että se on tosi yleistä nyt täällä niin kuin Suomenkin päässä. Ja ei täällä tuntu, että ei täällä Suomessakaan nykyään kukaan niin kuin uskalla olla silleen normaalisti, että pitää olla joku kättä pidemmin. No mä voin sanoa sen, että mä kannoin oikeasti, kun tuli tehtiin nyt ovihommiin, niin mulla oli koko aika meissä mun salikassassa sellainen taskutelari. Että sellainen löytyi mulla, niin kuin, että jos olisi tullut vähän useampaa kaveria päälle, niin mulla sanoi, että olisi saanut aika kivasti päähän niin kuin semmoisesta takakontti pesarista. Muistan nopeasti kertaa loppuun. Alumiinipesarista. Kertaan loppuun. Tarina, mä olin vartijahommia tein ja mä joskus sitten nappasin kiinni semmoisen narkkarin varastamisesta ja annoin sen sitten poliiseille ja meni viikkoja tai jotain ja mä kävelen kaupasta kauppakassien kanssa kadulla ja sitten mä näen 2 metrin päässä vasta tajun, että 2 metrin päässä on se äijä ja sillä oli 4-5 kaveri siinä ja mä olin silleen, ja olisiko mulla ollut vielä sen aikana tyttöystävä mukana tai jotain. Silloin mä mietin, että ei vittu, jos nämä mun työjutut alkaa aiheuttaa mulle ongelmia mun oman elämään. Tiedätkö, sit miten sä oot vartija, joku vittu 12 euroa tunnilta tai jotain räkästä palkkaa. Niin kun, mä mietin silloin, että tässä ei mitään järkeä. Niin kun, tämmöisen liiksan takia mä riskeeraan terveyttäni ja omaa siviilielämää. Ja ei siinä tilanteessa tapahtunut mitään. Mä laitoin pään alas, mä ajattelin, että älä vittu tunnista, mä nyt ei niin ole hyvä. Ja niillä on hirveä ylivoima siinä, ne oli ihan kamoissaan siinä. Mä menin, että ei vittu, jos tää nyt menee, tiedätkö? Silloin mä mietin, että ei. Ja silloin mä aloin muistaa vaan, että mä aloin miettiä ekan kerran, että nyt kannattaa varmaan lähteä tästä ammatista pois. Että tää on niin aliarvostettu satana hanttihommaa paskimaan mahdollisella palkalla. Niin mä mietin, että tässä ei, mä en todellakaan halua olla enää vartija. Että tässä ei mitään järkeä tässä liksassa tässä työssä. No ton takia mä mietin itse järkkärihommia, että onko se oikeasti se ala, mitä mä haluan tehdä oikeasti. Koska sä joudut koko aika miettimään, milloin sä näet, kun joku ongelmatilanne tulee. Niin sä et voi ikinä tietää, jos sä oot oikeasti niin kuin
on ollut joku ongelmatilanne, minkä sä oot hoitanut, jos se asiakas kokee sua kohtaa kaunaa, niin sit sä oot jossain vapaa-ajalla ja sä törmäät siihen, että se on oikeasti useamman tyypin. Eikö Analla ollut vähän joku tällainen juttu, kato just sen haulikkokeisin kanssa, niin kuin just, että... Joo, oli. Joo. Alright, laitetaanko purkkiin tästä vaiheesta? Joo, laitetaan. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Käykää tsekkaa description boxi, laittakaa Tuomon sosiaaliset mediat seurata. Tuomo tekee taas aika paljon YouTubeen matskuun. Laittakaa Tuomon kanava seurantaa. Saatat oppia treenivinkkejä, mitä ikinä viihdykkäyttä muutenkin. Kiitokset kaikille. Ensi jakson pariin. Kiitos.